Oikein hyvää huomenta kaikille ja lämpimästi tervetuloa tähän Varsinais-Suomen elyn ja kuntien maaseutupalvelujen ja tuottajajärjestöjen neuvontajärjestöjen kanssa yhdessä pidettävään peltotukihakukoulutukseen 2024. Mun nimi on Nummila Juha ja toimin Varsinais-Suomen elyssä valvontapäällikkönä. Meillä on edessä nyt toisen CAP 27 rahoituskauden tukihaku. Ja viime vuonna opittavanamme olikin todella reilusti ja paljon uusia ja ihmeellisiä asioita. Näin vuoden perspektiivillä voisin kuitenkin todeta, että selvisimme tästä viime vuodesta onneksi yllättävänkin hyvin. Uutena isona asiana otettiin käyttöön satelliittiseuranta ja moni muukin asia koki melkoisia muutoksia. Varmasti osa teki virheitä tai vääriä valintoja tai pahimpana jäi jokin merkittävä rasti laittamatta. Näistä on tietysti pyritty ottamaan opiksi niin hallinnon puolella kuin varmasti myös tuenhakijoiden puolella. Tämän päivän ja tämän kevään koulutuksessa onkin nyt pyritty keskittymään juurikin viime vuoden perusteella todettuihin kompastuskiviin ja asioihin, joissa on havaittu ongelmia tai puutteita. Ja lisäksi tietysti keskitytään viime vuoden jälkeen tapahtuneisiin muutoksiin. Mä toivotan oikein antoisaa ja hyvää koulutuspäivää tänään kaikille. Ja vielä uudestaan tervetuloa kaikki mukaan. Se taisi vielä jäädä sanomaan, että tosiaan tarkennuksena, että mennään tämän päivän tiedoilla. Eli kaikki meidän esitykset perustuu Ruokaviraston viimeisimpiin koulutuksiin meille hallinnolle ja heidän tekemiin ohjeisiin. Ja kuten tiedetään, niin eihän nämä vielä valmeita kaikki ole, eli muutoksia saattaa tulla. Ja jos niitä tulee, niin sitten päivitämme tämän päivän diasettia sitten tuonne verkkoon aikanaan, kun tarvetta esiintyy. Että pyritään pitämään ne sitten ajan tasalla. Eli tällä ohjelmalla, mikä tässä nyt näkyy, niin mennään eteenpäin. Ja Janika laittaa sen tuonne chattiin myöskin tuon ohjelman, niin voitte kelata sitä sitten tarvittaessa. Aloitellaan siis ensimmäisellä puheenvuorolla ja sen tulee meille alustamaan Tero Vuorenpää ELY-keskuksesta aiheena ehdollisuus, ympäristökorvaus ja luonnonhaittakorvaus. Ole hyvä, Tero. Kiitos ja hyvää huomenta. Tosiaan olen Vuorenpään Tero ja ehdollisuutta käyn läpi tämmöisiä tärkeimpiä asioita siitä. Se on niin laaja kokonaisuus, että siinä menisi pitkä aika, että jos kaikki käytäisi läpi. Eli tämä ehdollisuus on kaikkien EU-tukien perusta. Sille ei makseta erikseen korvausta. Ja nämä seuraamukset kohdistuu lähes kaikkiin pinta-ala- ja eläinperusteisiin tukiin, ainoastaan kansallisiin tukiin ei ole vaikutusta. Ja tämä ehdollisuus korvaa entiset täydentävät ehdot ja viherryttämistuen. Ja koostuu hyvän maatalouden ympäristövaatimuksista ja lakisääteisistä hoitovaatimuksista muun muassa. Ja ehdollisuudet sisältää aiempaa enemmän ympäristö- ja ilmastotavoitteita edistäviä vaatimuksia. Eli täällä tulevilla kalvoilla on sitten näkyvissä tämmöinen pouta sadepilven näköinen merkki, niin se tarkoittaa sitä, että on näitä ympäristö- ja ilmastotavoitteita edistäviä ne vaatimukset.
Joo, sitten pysyvä nurmi on semmoinen maa, jota käytetään heinäkasvien ja, tai muiden nurmirehukasvien kasvattamiseen. Ja se ei ole kuulunut tilaan viljelykiertoon vähintään 5 vuoteen. Sillä pysyvän nurmen kasvulohkalla on oltava aina yli 50% heinä- tai muita nurmirehukasveja siitä kasvulohkon alasta. Ja pysyvän nurmen alaksi ei katsota puhtaita typesitojakasveja sisältäviä kasvusta, eikä myöskään siemennurmia, jotka on yksilajisia. Ja lehtipensaat ja lehtipuiden taimet voi sijata kasvulohkolla yksittäin tai pieninä ryhminä, mutta puita saa enintään olla hehtaarilla 50 kappaletta, jos ne on sillä kasvulohkolla hajanaisesti. Ja puulla tarkoitetaan vähintään 4 metriä korkea yksi- tai monirunkoista monivuotista puuvartista kasvia tai puumaista pensasta. Ja kaiken kokoiset katajat katsotaan kuitenkin aina puuksi. Ja tässä on muistutuksena nyt sitten tästä vuodesta lähtien, eli kaikki nurmialat on niitettävä, tai sitten jossain tapauksessa sato korjattava viimeistään 15. päivänä syyskuuta, eli siihen on tullut pari viikkoa lisää. Viime vuonna oli se 31.8. rajana. Sitten tästä pysyvän nurmen muodostumisesta, eli viime vuodesta lähtien tämä pysyvän nurmen muodostaminen koskee kaikkia viljelijöitä, myöskin luomuviljelijöitä. Eli sinä vuonna, kun lohko on 6. vuotena nurmena, niin silloin se muuttuu pysyväksi nurmeksi. Ja nämä nurmivuodet nollaantuu, jos lohkolle ilmoittaa muut kuin nurmivuosia kerättävän tai ylläpitävän kasvin, esimerkiksi viljakasvin. Ja natura-alueiden pysyvät nurmet katsotaan herkiksi pysyväksi nurmiksi, ja siellä on se säilytettävä aina nurmena se pysyvä nurmi. Vain erityisestä syystä voi uusia sen nurmen. Ja silloin täytyy ilmoittaa siitä kunnan maaseutuelinkeinoviranomaiselle. Sitten semmoisia aloja, jotka ei ole ollut vielä tuossa 31.12.2022 vuonna viljelykelpoisia, eli on vasta viime vuoden puolella tullut viljelykelpoisiksi, niin niitä koskee vaatimus pysyvästä nurmikasvustosta. Ja ehdollisuuden 33% vähimmäismaanpeitevaatimus koskee pelloa ja pysyvien kasvien alaa, mutta pysyvien nurmien alaa ei huomioida tässä, eikä se kelpaa täyttämään sitä ehdollisuuden kasvipeitteisyysalaa. Sitten tämä tuottamaton ala, eli Varsinais-Suomessa pitää vähintään 4% oltava vuosittain tuottamatonta alaa. Ja tämä koskee myöskin luonnonmukaista tuotantoa harjoittavia tiloja. Tuottamattomaksi alaksi voi ilmoittaa myöskin pysyvää nurmea. Silloin se kasvikuori on viherkesanto, nurmi ja niitty. Mutta tämä tuottamattoman alan vaatimus ei koske tiloja, joilla on peltomaata enintään 10 hehtaaria. Tai sitten jos nurmea, kesantoa tai palkokasveja on viljelyksessä yli 75% peltoalasta. Ja sitten jos yli 75% maatalousalasta on pysyvää nurmea kautta nurmea, niin silloin ei tarvi tuottamatonta alaa ilmoittaa. Nyt tänä vuonna tulee tuohon tuottamattomaan alaan edelleen viljelypoikkeus. Todennäköisesti tai sen tietysti tuon Ukrainan sodan takia. Mutta siinä on hiukan eri
asioita kuin viime vuonna, eli nyt tuottamattoman alana voi ilmoittaa kesantoja, ja silloin on, tarkoitetaan viherkesantoa, eli nurmi ja niitty, semmoinen sillä kasvikoodilla, kun ilmoittaa, niin kelpaa tuottamattomaksi alaksi. Sitten sänkikesantoja, eli edellisen vuoden tuotantokasvin sänki, ja sitten myöskin avokesanto, jos sillä on peruste, täytyy perustella sitten siihen tukihakemukseen, että minkä takia on avokesanto, että jos on jotain korjaustoimenpiteitä tai sitten on paha rikkakasviongelma siellä, niin hyväksytään se perusteeksi. Tai sitten voi ilmoittaa typesitoja kasveja tai sitten välikasveja niistä vähän myöhemmin tuolla seuraavissa dioissa. Mutta oleellinen asia on sitten, että muistaa rastittaa riittävä määrä tuottamatonta alaa sitten tukihakemusta tehdessä. Eli sitä ei voi enää sitten tukihakemuksen jätön jälkeen lisätä sitä tuottamatonta alaa tuossa muutosvaiheessa. Sitten tuo viherkesannon määritelmä on täsmentänyt, eli viherkesannolla tarkoitetaan aloja, joilla on heinäkasveja tai muita nurmirehukasveja yli 50% kasvulohkon alasta. Eli tosiaan semmoista kuin kasvia kuodia, kun viherkesanto riista, maisema ja pölyttäjä ei enää tänä vuonna ole, vaan sitten riista ja nämä maisema- ja pölyttäjäkasvit ilmoitetaan ekojärjestelmätuessa sitten. Tuottamattoman alan kesannolta saa korjata satoa vuonna 2024. Ja lannoitteiden ja kasvisuojelaineiden käyttö on kielletty sitten kasvukauden aikana tuohon elokuun loppuun saakka. Mutta sitten jos syyskylvöstä kasvia ruvetaan kylvämään, niin sen kylvätoimenpiteet tai muokkaustoimenpiteet voi aloittaa elokuun alusta lähtien. Sitten typesitoja ja välikasveilla ei saa käyttää kasvin suojeluaineita. Ja välikasvilla tarkoitetaan semmoista kasvia, joka kylvetään samana vuonna tuon varsinaisen viljelykasvin jälkeen. Ja välikasvi on kylvettävä viimeistään elokuun loppuun mennessä ja säilytettävä lokakuun loppuun saakka. Ja sen välikasvin pitää muodostaa kasvusto. Ja välikasvi ilmoitetaan tukihaussa siinä kasvulohkotiedossa. Se voi myöskin muutosaikana ilmoittaa, mutta sitten ei sitä voi lisätä tuohon tuottamattomaan alaan enää siinä vaiheessa. Jos ilmoittaa tukihakemuksessa kasvulohkolla olevan välikasvin, ei samalle lohkolle sitten saa valita enää ympäristösitoumuksen kerääjäkasvia. Sitten suojakaistavaatimuksista, eli nythän ehdollisuudessa ei ole enää sitä, mikä täydentävissä ehdossa oli se metrin pienoa, mutta nyt on tämä 3 metrin suojakaista oltava vesistön varressa. Ja pelto ei sijaitse vesistön varressa, jos pellon ja vesistön välillä on muuta aluetta vähintään keskimäärin 10 metriä leveyltä, ja sitten ei tarvitse tätä suojakaistaa olla. Kasvisuojeluaineita voi käyttää suojakaistalla vain poikkeustilanteissa. Eli silloin, kun on jotain helposti leviäviä rikkakasvia siellä suojakaistalla tai hukkakauraa tai muita haitallisia vieraslajeja, eli esimerkiksi jättiputkeja. Ja tuohon kasvisuojeluaineen käyttöön suojakaistalla on haettava
lupa ELY-keskuksesta ja käytännössä se on minulta sitten haettava. Että voi soittaa ja sitten pitää sähköpostilla sitten vielä ilmoittaa, että mitkä kasvit on, ja sitten mä teen siitä päätöksen, että se on virallinen päätös tehty, että on hyväksytty se kasvisuolainen käyttö siellä suojakaistalla. Sitten jos on edellisen vuoden ojankaivumat suojakaistalla, niin suojakaista on perustettava sitten seuraavaan vuoden keväällä, ja sen saa perustaa tästä vuodesta alkaen myöskin suojaviljaan. Että semmoinen mahdollisuus on tullut nyt. Suojakaistalla ei saa kasvaa varelmakasvustoa tai pajukkoa tai muuta puuvartista kasvia. Sitten kasvisuojelmainen käytöstä, niin käytetään vain Suomessa hyväksyttyjä valmisteita. Ja sitten on noudatettava noita kasvisuojelmainen myyntipäällysmerkintöjä. Ja ruisku on 21 vuoden alusta lähtien, niin 3 vuoden välein tarvinnut testauttaa. Eli jos on vuonna 20 testattu, niin se on testattava uudestaan sitten 25 vuonna. Kasvisuojelainen tai ruiskutettaessa, niin pitää olla tämä ruiskuttajalla voimassa oleva kasvisuojelututkinto, ja se on voimassa 5 vuotta. Ja sitten on pidettävä kasvisuojelujen käytöstä kasvulohkokohtaista kirjanpitoa, ja sieltä ympäristökorvaukseen sitoutuneen viljelijän kirjanpidosta täytyy myöskin löytyä peruste sille kasvisuojelujen käytölle, eli mihin sitä ainetta käytetään, eli ja rikkakasvi, että mitä sieltä lohkolta on havaittu, että mitä rikkakasvia, kasvitautia ja tuholaista sitten torjutaan. Sitten on tämän vuotuinen viljelykiertovaatimus, eli tilallani yksivuotisen viljelykasvin täytyy vaihtua vuosittain vähintään 33% hallinnassa olevasta peltoalasta. Ja tämä koskee tästä vuodesta lähtien kaikkia tiloja. Viime vuonna oli vielä niillä tiloilla ainoastaan, jotka ilmoitti kerääjäkasvia viljelykseen. Eli siinä tarkastellaan sitten niitä hallinnassa olevia kasvulohkoja, joilla on edellisenä vuonna viljelty yksivuotisia kasveja. Ja sitten näiden kasvulohkojen alasta 33% pitää vaihtua toiseksi kasviksi. Ja vipupalveluun tulee tänä vuonna sitten tämmöinen yksivuotisten viljelykasvien taso, karttataso vuodelta 2023. Siihen tulee sitten mukaan nämä yksivuotiset pääkasvit ja sitten välikasvi, jos se on viime vuonna ilmoitettu. Viljelykiertovaatimuksen pitää toteutua sitten, vaikka pelto siirtyy haltijalta toiselle. Eli siitä ei pääse sitten irti vaikka pelto menisikin se jollekin toiselle tilalle. Ja tässä on lista näistä viljelykierrossa eri yksivuotiseksi kasviksi luottavista kasveista. Eli syyskylväiset ja kevätkylväiset katsotaan myöskin olevan eri kasveja sitten. Monella svelttivehnä ja välikasvi ja sitten monenlaisia seoskasvustoja ja monimuotoisuuskasveja. Ja tämä vielä lisää sitten seuraava sivulla.
viljelykas kiertovaatimus ei koske kuitenkaan sitten heinä- ja nurmirehukasveja, eikä monivuotisia kasveja, eikä kesantoja, eikä perunaa, sokerijuurikasta, keräkaalia, sipulia, punajaa, keltajuurikasta, porkkanaa, eikä puhdaskauraa tästä vuodesta lähtien, mutta siinä tapauksessa pitää olla tuotantosopimus tästä puhdaskaudasta ja se pitää toimittaa sitten peltohaun yhteydessä kuntaan. Ja se voisi myöskin vipupalvelussa niin tukihakemuksen liitteeksi laittaa. Ja tämä viljelykiertovaatimus ei koske tiloja sitten, joilla on yli 75% peltoalasta heinäkasvien tai muiden rehun tuotannossa, kesantona tai palkokasvien viljelyssä. Tai sitten jos yli 75% on pysyvää nurmea tai heinäkasvien tai nurmikasvien tuotannossa tai sitten näiden käyttötapojen yhdistelmiä. Tai sitten jos peltoala on enintään 10 hehtaaria, tai sitten jos on koko tila luomutuotannossa. Mutta jos vaan osa on siinä pinta-alasta on luomussa, niin sitten lopulla se vaatimus on olemassa kuitenkin, jos se 10 hehtaari ylittyy. Niin tosiaan välikasvia voi ilmoittaa sitten siinä viljelykierrossa. Eli sitten kun se välikasvi ilmoitetaan vaikka tänä vuonna, niin sitten seuraavana vuonna se täyttää sitä viljelykiertovaatimusta. Oli sitten ilmoitettu välikasvi yksi tai monivuotinen. Eli vaikka tässä esimerkissä, niin viime vuonna on ilmoitettu rehuohoraa ja sitten on myöskin välikasvi ilmoitettu. Ja tänä vuonna ilmoittaa rehuohraan, koska on tuo välikasvi ilmoitettu, niin katsotaan, että tämän vuoden viljelykierto toteutuu sitten tuo välikasvin avulla. Ja tässä on sitten vielä tämmöinen isompi esimerkki, eli 23 vuonna on ilmoitettu 7 lohkolla kasveja, eli kaikki muut on yksivuotisia kasveja, paitsi tuolla lohko 3:lla on rehunurmi. Ja sitten tänä vuonna, kun ilmoittaa, Niin sitten tässä ekalla lohkolla, niin kun on viime vuonna ilmoittanut rehuoran lisäksi välikasviksi kauran, niin sitten katsotaan, että se kasvi on vaihtunut, vaikka tänä vuonna taas rehuohraa kylvääkin sinne. Mutta koska on välikasvi ollut siinä välissä, niin se viljelykierto toteutuu sitten samaten tuossa kakkoslohkolla. Sitten kolmas lohkolla viljelykiertovaatimusta ei vaadita, koska se on rehunurmi ollut 23 vuonna. Ja sitten taas neloslohkolla niin on välikasvi ilmoitettu, sitten se automaattisesti kasvi on vaihtunut sitten. Ja muutenkin tuossa 24 olisi, kun on rehunurmi ilmoitettu, niin se täytyy siinäkin tapauksessa sitten. Sitten seuraavalla lohkolla niin ei ole viime vuonna ilmoitettu rehuohran lisäksi välikasvia, mutta tänä vuonna ilmoitetaan välikasviksi kaura, mutta Siinä ei ole vielä sitten viljelykierto toteutunut, vaan se on ensi vuonna toteutuu sitten, kun on tänä vuonna välikasvi ilmoitettu.
Sitten kutoslohkolla niin on myöskin välikasvi ilmoitettu 23 vuonna, niin siinä toteutuu se viljelykierto, vaikka sama pääkasvi on molempina vuonna ilmoitettu tai ilmoitetaan. Ja sitten tuo seitsemännellä lohkolla niin on sama kasvi ilmoitettu molempina vuonna, eli ei viljelykierto siinä toteudu, mutta kasvi on kuitenkin vaihtunut sitten tälle vuodelle 8 hehtaarille 13 hehtaarista, niin toi 33% vaatimus täyttyy hyvinkin sitten. Sitten on myöskin usean vuoden viljelykiertovaatimus, eli yksivuotista viljelykasvia voi viljellä samalla alalla enintään 3 vuotta peräkkäin, mutta tätä tarkastellaan sitten vasta ensimmäisen kerran ensi vuonna, eli 22 vuodesta lähtien saa enintään 3 vuotta peräkkäin olla sitten samaa kasvia. Eli sitten 25 vuonna saattaa olla sitten jo 4 vuotta sitä kasvia, niin sitten tarvitsisi muuttaa, mutta siinä on se 33% kiertovaatimus myöskin voimassa. Mutta se ensi vuonna siitä varmaan lisää sitten. Sitten ehdollisuuden lannoituksesta, niin typpilannoitushan menee nyt sitten nitraattiasetuksen mukaan, eli nyt ei ole ympäristökorvauksissa enää omia typpilannoitustasoja. Ja fosforilannoitus menee fosforiasetuksen mukaan, joka viime vuoden alussa tuli voimaan. Ja ympäristökorvaus ei sisällä myöskään omia fosforilannoitustasoja. Satotasopoikkeus viljolla on käytössä, mutta se viime vuonnakin oli toi, että 5 tonnista lähtien voi käyttää sitä satotasopoikkeusta, eli jos yli 5 tonnia saa, niin sitten se 3 kiloa voi fosforia lisätä, ja jos on 6 tonnia, niin saanut jonakin aikaisempana vuotena satoa, niin sitten 6 kiloa voi lisätä fosforia. Öljykasveilla on sitten toi 2250 ja 2750 kiloa hehtaarilla. Samalla arvoilla sit voi lisätä sitä fosforia. Karjanlantapoikkeus ei ole on käytössä vielä tänä vuonna syksyllä, mutta ei enää ensi vuonna ole käytössä. Nyt tulikin kysymys sitten lopuksi. Kiitos, Tero. Ja nyt on tiukka tieto visakysymys avattu siellä. Kysytään, että mikä kasvi ei kelpaa vuonna 2024 tuottamattomalle alalle? Punaapila, sipuli tai välikasvi? Sillä aikaa, kun vielä ihmiset vastaa, niin voin vinkata, että jos jollekin ei se chattikenttä tullut näkyviin, niin kannattaa poistua kokouksesta ja liittyä uudelleen, niin se aika usein auttaa. Ja jos kyselyitä
ei saa auki, niin ei kannata hämmentyä näitä Teamsia, on nyt tosi monia eri versioita ja kaikissa se ei välttämättä vielä toimi, niin toivottavasti ette hämmenny sitten, jos ei käynnisty, mutta nyt täällä on 79 vastausta ja ei näytä prosentit kauheasti enää nousevan, niin haluatko sä, Tero, paljastaa oikean vastauksen? Joo, oikea vastaus on toi keskimmäinen, eli sipuli. Hienoa, ja sinne olikin 86% oli vastannut juuri sen. Eli hyvin, hyvin oltiin pysytty mukaan. Katsotaanko, Tero, hiukan näitä kysymyksiä, mitä täällä chatissa on. Meillä on tuossa nyt hiukan aikaa, niin mä luen niitä täältä ja voit, okay. Voit sitten vastata. Tai jos käy niin, että ei löydetä vastausta, niin jätetään se sitten kirjalliseen tuotokseen. Täällä on tällainen, että jos avokesannon ilmoittaa tuottamattomaksi alaksi, saako käyttää kasvinsuojeluaineita? Etsii kiperä kysymys alkuun. No. Niin kyllähän siellä, kun koska siellä niitä torjutaan, niitä vaikeita rikkakasveja, niin kyllähän se sallittu on se kasvisuolainen käyttö siellä. Sanoisin, että on avokesannolla sallittu, mutta kun siihen tulee tämä tuottamaton ala, niin silloin ei olisi. Täytyy varmistaa vielä toi kyllä. Ei. Tehdään näin. Joo. Saako typensitoja kasveilla ja välikasveilla käyttää kasvinsuojeluaineita ennen kylvyä vai onko kielto niissäkin 1.1.–31.8? Tällä ehdollisuuden oppaalla on nyt tällainen luku tästä uudesta tuottamattoman alan poikkeuksesta, ja siellä on lueteltu kesannot ja typensitoja kasvit ja välikasvit, ja jokaisen otsikon alla lukee, että ei saa käyttää kasvinsuojeluaineita. Joo, kyllä, ja tässä mun esityksessäkin oli tosiaan. Kyllä. Kiitos Sari vastauksesta. Ja Tero, voiko perinnebiotoopin laidun olla tuottamatonta alaa? Se ei ole pellolla. Jos ei siis ole pellolla. Mutta jos jollei se ole pellolla, niin siinä tapauksessa ei voi olla. Ja vielä täältä otetaan lisäkysymyksiä. Onko vuotuinen viljelykiertovaatimus varmasti tarkka 33% eikä 1/3 yksivuotisten kasvien alasta? Kyllä, eli kyllä se 33% on sanottu jo, että on tarkka. Ja sitä se vipumobiili laskee. Ja vipumobiili laskee sen Eli ei ole desimaaleja käytössä niin sanotusti. Tai vipupalvelu siis laskee. Joo. Lasketaanko viljelykiertovaatimuksessa luonnonhoitopelto kesannoksi? Ei lasketa kesannoksi. Ei kesannoksi lasketa, ei. Ja sitten on tämmöinen kommentti, että tästä 3 vuoden viljelykierrosta pitäisi jo nyt tiedottaa, miten se toimii. Tiloilla on viljelysuunnitelmia, jotka ovat noin 5 vuotta eteenpäin. Eli jo nyt pitäisi saada tietoa, miten viljelykierto 3 vuoden jaksossa huomioidaan. Tämä on ihan hyvä kommentti hallinnolle päin ja neuvojillekin.
Sitten täällä vielä jatkuu. Rypsin jälkeen ei kai käytännössä pysty kylvämään välikasvia, kun eikö se pidä olla kylvettynä 31.8. mennessä? Joo, pitää olla. Ja vielä, voiko satotasopoikkeusta hyödyntää takautuvasti? Eli jos tulisikin huomattavasti suurempi sato kuin keväällä tuli arvioitua, ajatuksella, että keväällä ylilannoitettiin fosforia, ajatuksella käyttää tasausjaksoa. Ja nyt sitä satotasopoikkeusta voi käyttää sitten, että jos on aikaisempina vuosina saanut sen korkeamman sadon, niin sitä, sen perusteella sitten. Sitä lohkolta 5 vuotta. Niin, aikaisempana 5 vuotena on saanut siltä lohkolta, niin sitten voi käyttää sitä satotasopoikkeusta. Mutta ei sillä tavalla takautuvasti, eli se on pitänyt tulla ei ennen. Ei takautuvasti voi käyttää. Joo. Hyvä. Tässä taitaa olla tämän hetken kysymykset. Ja niitä tosiaan saa sitten esittää vielä myöhemminkin näihin esitettyihin aiheisiin. Mutta ollaan mukavasti aikataulussa. Mennään seuraavaan esitykseen. Ja sen tulee pitämään Raimo Rannan Sari Vakka-Suomen maaseutupalveluista. Ole hyvä. Kiitos. Hei vaan kaikki osallistujat täältä Lahdingon toimipisteeltä. Nyt puhutaan sitten suorista viljelijätuista. Niitä ovat tässä esityksessä perustulo- ja uudelleenjakotuki, nuorten viljelijöiden EU-tulotuki, tärkkelysperunapalkkio, erikoiskasvipalkkio ja ekojärjestelmätuki. Mennään tässä kaikki sitten pikkuhiljaa yhtenä pötkönä eteenpäin. Sari napahtuu hallinnan sieltä yläpalkista. Joo. Näin. Näiden suorien tukien rahoitus tulee tuolta EU-maataloustukirahastosta ja perusteista päättää EU-parlamentti ja neuvosto. Ja näissä on sellaiset perusehdot, että noudatetaan noita Teron kertomia ehdollisuuden vaatimuksia ja sitten pitää täyttää aktiiviviljelijän määritelmä. Ja tähän on sitten 3 erilaista tapaa. Kaikki, jotka saa alle 5000 euroa suoria tukia, niin ovat automaattisesti aktiiviviljelijöitä. Jos tukia tulee yli 5000 euroa, niin sitten todetaan Y-tunnuksesta se määritelmän täyttyminen, ja jos se ei ole mahdollista, niin siinä tapauksessa voi myös toimittaa erillisiä asiakirjoja maatalouden harjoittamisen todistamiseksi. Ja missä tapauksessa sitten näitä muita todisteita tarvitaan, eli saat suoria tukia yli 5000 euroa, mutta sul ei ole Y-tunnusta tai Y-tunnuksen päätoimiala ei liity maatalouteen, tai vaikka liittyisikin, niin et ole alkutuottajana ALV-velvollinen. Niin tällaisessa tapauksessa voit sitten vuosittain toimittaa maatalouden veroilmoituksen vaikka taikka maatalouden ostomyyntikuitteja, joku lannoite, kuitti tai kasvisuojeluaineiden ostokuitti, niin ne ovat ihan hyviä. Ja ne voi sinne peltotukihakemuksen liitteeksi laittaa. Tai sitten, jos se ei onnistu, niin sähköpostilla tai tuomalla maaseutupalveluille nämä kuitit, niin asia hoituu. Yleistä suorista viljelijätuista on, että ne myönnetään maatalousmaalle, ja tämä maatalousmaa voi sisältää peltoa ja luonnonlaidunta.
Ja siellä on se maataloustoiminnan vaatimus, eli pitää joko tuottaa maataloustuotteita tai sitten pitää maatalousmaa viljelykunnossa. Että semmoista varsinaista tuotantovaatimusta ei ole, riittää vaikka nurmen maahan niittäminen. Ja aikarajoina tässä on, että kasvustot pitää perustaa viimeistään kesäkuun loppuun mennessä, tai sitten sitä muuta maataloustoimintaa, niittoa tai sadonkorjuuta, mitä se onkaan, niin sitten sitä on oltava havaittavissa 15.9. mennessä. Ja tähän tuli tosiaan tuo pari viikon lisäaika sitten viime vuotiseen verrattuna. Tuki maksetaan hallinnassa olevan pinta-alan perusteella ja peruslohkojen hallintaa tarkastetaan otannalla. Ja otantaan poimittujen lohkojen vuokrasopimukset pyydetään tiloilta ja niiden tietoja sit verrataan siihen, mitä on peltotukihakemuksella ilmoitettu. Että se on hyvin tärkeää, että nyt säilytätte vuokrasopimukset tallessa. Ja jos on suullinen vuokrasopimus, niin ne todennetaan sitten soittamalla sinne maanomistajalle. Ja tässä nyt sitten on semmoinen oleellinen juttu, että vuokrasopimuksella näkyy se tuon hakija vuokralaisena. Jos on tehty vaikka vanhan isännän aikana joku vuokrasopimus, niin semmoinen ei sitten kelpaa, että pitää ihan sen nykyisen tuenhakijan nimi siinä olla. Ja tässä näkyy näitä suorien tukien tukitasoja. Näihin myönnetään semmoinen könttämäärä miljoonia ja sitten sen toteutuneen alan perusteella voi toi summa vähän elää. Eli sen takia näissä lukee toi enintään euroa per hehtaari. Perustulotuen hakurasti on edellytys sille, että mitä näistä suorista tuista voidaan maksaa. Ja maksetaan vähintään 5 aarin kokoisille kasvulohkoille. Ja kokonaismäärä näillä suorilla tuilla pitäisi olla 500 euroa, jotta se lähtee maksuun. Että pienempää summaa ei makseta. Että jos nyt ajattelee viime vuotta, niin varmaan näihin isoin ero, mitä tuli, niin oli tuossa monimuotoisuus kasveissa, että näyttäisi, että siellä on se toteutuva tukitaso 270 euroa, että eihän näissä isoja eläimisiä onneksi tapahdu. Että aika luotettavat on käyttää laskelmien pohjana. Joo, perustulotuessa ei sinällään ole muutoksia viime vuoteen verrattuna, että tuli tämä iso helpotus, että tukioikeuksia ei enää ole. Ja se siis maksetaan tuotannosta irrotettuna tukena tukikelpoista hehtaaria kohden. Ja tukikelpoista on pelto- ja luonnonlaidun ja luonnonlaitumelta kasvikoodit, luonnonlaidun ja niitty ja ympäristösopimusala pysyvä nurmi. Lohkojen ei tarvitse olla korvauskelpoisia, mutta kasvien juuret pitää olla maassa. Uudelleenjakotuki oli tämä niin sanottu pienien tilojen tuki, mutta se kuitenkin maksetaan kaikille, mutta sitä rajoittaa, että maksetaan vain 50 hehtaarin asti, vaikka olisi isompikin hehtaarimäärä hakijalla. Ja tuen enimmäismäärä on toi reilu 17 euroa per hehtaari. Ja sitten mennään tähän nuorten viljelijöiden EU-tulotukeen. Ja tämä on siis eri asia kuin se ELY-keskuksesta myönnettävä nuoren viljelijän aloitustuki. Että nämä ovat kaksi eri tukea ja molempia on mahdollista saada. Tärkeää on, että hakija on aloittanut tilanpidon ensimmäistä kertaa pääasiallisena yrittäjänä ja hänellä on määräysvalta koko tämän hakukauden ajan. Ja hakija on ensimmäisen perustulotuen tai perustuen hakuvuonna enintään 40-vuotias ja tänä vuonna siis ehdon täyttää vuonna 1984 syntyneet ja nuoremmat. Yhteisöissä ja luonnollisten henkilöiden ryhmässä
kaikkien määräysvaltaisten osallisten pitää täyttää ikä- ja aloittamista koskeva vaatimus. Ja tukea pitää hakea viimeistään sitten viidentenä vuonna tilanpidon aloittamisesta pääasiallisena yrittäjänä. Ja tässä hyväksytään toki sellainen, että on henkilö ollut aiemmin mukana yhtymässä ja nyt aloittaa tilanpidon sitten yksin. Ja oikeastaan ei ole mitään niin kuin järkeä pantata sitä tuen hakemisen aloittamista, että kun tila tulee hallintaan ja ehdot täyttyy, niin kannattaa alkaa vaan sitten hakemaan. Ja tässä on maksimihehtaarimäärä 150 hehtaaria, mille maksetaan, ja viitenä peräkkäisenä vuonna. Ja viime vuonna tuli tällainen ammattitaitovaatimus nuorten viljelijöiden EU-tulotukeen, eli kun luonnollinen henkilö yksin hakee tätä tukea, niin hänellä voi olla vähintään toisen asteen luonnonvara-alan tutkinto, ja tässä myös kelpaa vähän laajempi käsite kuin vain pelkkä maatalousala, että jos joku tutkinto on, niin kannattaa sen soveltuvuudesta sitten vaikka varmistaa ja kysyä sitä maaseutuasiamieheltä. Tai yhtä hyvin kelpaa se, että on 3 vuoden käytännön työkokemus, ja tästä työkokemuksesta pitää sitten pyytää todistus työnantajalta, ja jos on niihin kotitilan töihin osallistunut, niin myös vanhemmat voi tämmöisen todistuksen antaa. Mutta jos on tämä työkokemus, niin sen lisäksi pitää myös olla sitten vähän opintoja, eli 20 opintoviikkoa tai 30 opintopistettä luonnonvara-alalta. Ja näistä sitten pitää olla talousopintoja myös sitten 10 opintoviikkoa tai 15 opintopistettä. Ja tämä ehto pitää täyttyä viimeistään elokuun loppuun mennessä. Ja jos se nyt sattuu täyttymään jo silloin keväällä, kun teette tukihakemusta, niin ne todisteet kannattaa laittaa sinne vipuliitteeksi. Ja jos sitten myöhemmin, niin voi myös sitten toimittaa paperilla tai sähköpostilla maaseutupalveluille. Jos hakijana on nyt sitten tämmöinen luonnollisten henkilöiden ryhmä, esimerkiksi yhtymä tai kuolinpesä, ja myös aviopuolisot luetaan tällaiseksi ryhmäksi, niin tässä on nyt sitten ehdot vähän muuttunut. Eli kaikilla ryhmän jäsenillä pitää olla vähintään toisen asteen luonnonvara-alan tutkinto tai sitten se 3 vuoden työkokemus, ja vähintään puolella näistä työkokemuksen perusteella hyväksytyistä pitää olla 20 opintoviikkoa tai 30 opintopistettä tai vastaavan laajuinen luonnonvara-alan koulutus. Ja tässä myös edellytetään puolet sitten talousopintoja. Ja samalla tavalla ehdon pitää täyttyä viimeistään elokuun loppuun mennessä, ja todisteet voi laittaa vipuliitteeksi tai lähettää maaseutupalveluille. Ja sitten samalla tavalla, jos hakijana on yhteisö, vaikka joku osakeyhtiömuotoinen toimija, niin kaikilla määräysvaltaisilla jäsenillä täytyy olla sitten vähintään toisen asteen luonnonvara-alan tutkinto tai 3 vuoden työkokemus ja sitten myöskin tätä koulutusta jonkun verran käytynä. Ja samalla tavalla ehdot toimitetaan sitten joko vipun kautta tai muuten maaseutupalveluille. Ja nyt sitten, jos on käynyt niin, että te olette jo 22 vuonna hakenut tätä nuorten viljelijöiden tulotukea, niin ammattitaitovaatimus ei ole tullut teitä koskemaan, että voitte vaan ihan samalla tavalla hakea tuen kuin ennenkin. Ja jos haitte viime vuonna ensimmäisen kerran, niin mennään sen vuoden vaatimusten mukaan, että nämä muuttuneet vaatimukset koskee nyt sitten vaan tänä vuonna ensimmäisen kerran hakemuksen jättäneitä. Ja
vipun peltotukihakemuksella, niin muistakaa lisätä kaikki tukeen liittyvät henkilöt tuonne. Että sitten kun on ensimmäisen kerran tätä hakenut, niin ne taitaa olla esitäytettynä sitten jo seuraavan vuoden hakemuksella näkyvillä. Että jos osallistuu. Tuliko mä takaisin koulutukseen, pätkäsi jotenkin? Juu, nyt on taas pieni pätkäsy oli äsken, mutta jatka rauhassa. Joo, kiva. Jos mennään sitten tuohon tärkkelysperunapalkkioon, niin tässä on nyt sitten huomioitavaa, että se tuotantosopimus täytyy palauttaa vipuliitteenä tai muuten maaseutupalveluille 18.6. mennessä. Ja tänä vuonna siis on viimeinen hakupäivä toi 18.6. Ja tähän ei ole myöhästymispäiviä, että toi on ehdottomasti viimeinen palautuspäivä. Jos on sitten tämmöistä omaa siemenlisäysalaa, niin se merkitään myöskin siemenlisäysalaksi, eli sitä ei saa sisällyttää tärkkelysperunasopimukseen. Ja nytten kasvia tarkastellaan sitten satelliittiseurannalla, että voi tällaisistakin aloista tulla jonkunnäköinen kuvauspyyntö. Ja sitten erikoiskasvipalkkio. Ja tuessa on kelpoiset kasvit, sokerijuurikkaan sopimustuotanto, tattari ja valkuaiskasveista kikherne on nyt uutuutena. Ja sen lisäksi muita valkuaiskasveja linssi, ruoka, rehu ja tarhaherne, härkä, papu ja makea lupiini. Ja öljykasveista kelpaavat kevät- ja syysrapsi, kevät- ja syysrypsi, öljypellava, öljyhamppu ja ruistankio eli kameliina. Auringonkukka on jäänyt tästä listasta pois. Sitä tuetaan sieltä saneerauskasvipalkkion kautta, niin on sitten päädytty, että yksi tapa riittää. Ja tuossa on sitten punaisen rasti alla myös ruis, että se on ollut vanha erikoiskasvipalkkiokasvi, mutta se on myös jäänyt pois. Ja muita tukikelpoisia ovat sitten ihmisravinnoksi käytettävät avomaan vihannekset. Valkuaisia öljykasvien seokset käy ainoastaan kasvikoodilla seoskasvusto, herne, härkä, papu, makea, lupini, linssi, öljykasvit. Ja vaikka tässä on nyt pitkä rotla lueteltu kasveja, niin riittää, että seoksessa on sit kahta. Erikoiskasvipalkkiossa vielä muuta huomioitavaa, että makea lupinista vain tietyt lajikkeet käyvät. Ja sen osalta pitää sitten säilyttää siementen vakuustodistus ja ostokuitti. Ja juurikaalla on myös tämä, että viljelysopimus pitää palauttaa 18.6. mennessä ja muista hakea myös kansallinen tuki. Ja hampusta pitää palauttaa 18.6. mennessä kuva käytettyjen siemensäkkien vakuustodistuksesta vipuliitteenä tai alkuperäiset maaseutupalveluille. Ja tämä kannattaa nyt huomioida, että jos vaikka muutosaikana lisää sitten hampun kasvina, uutena kasvina tukihakemukselle, niin siinäkin tapauksessa nämä vakuustodistukset on tullut palauttaa 18.6. mennessä. Ja sitten mainitaan vielä, että erikoiskasvipalkkiossa on näitä ei-kelpaavia kasvikoodeja, sipulin pikkuistukkaat, tilli, persilja ja muut vihannekset. Ne kyllä saa muut suorat tuet, että vaan tämä erikoiskasvipalkkio jää pois. Ja muut vihannekset, nimike aina vähän mietityttää, että mitä se tarkoittaa, niin sen voi ilmoittaa, kun kasvilla ei ole omaa nimikettä tai kun samalla kasvulohkolla on vierekkäin alle 5 aarin kokoisia avomaa vihanneslohkoja. Molemmissa tapauksissa sinne kasvulohkon lisätietoon kannattaa kertoa, mitä kasvia
mitä kasveja siellä lohkolla oikeasti kasvaa. Sitten voitaisiin mennä Janika siihen polssikysymykseen. Joo, laitetaan. Eli mitä suorien tukien hakijalta tarkistetaan? Pitääkö lohkojen olla korvauskelpoisia? Täytyykö olla tai saako olla iältään yli 65-vuotias vai Y-tunnuksen tiedot? Joo, tosi hyvin tulee vastauksia ja ihan oikein sorttisiakin. Eli tosiaankin yläikärajaa ei tarkisteta, saa olla yli 65-vuotias hakija ja lohkojen ei tarvitse olla korvauskelpoisia, että näitä voi viljellä semmoisillakin lohkoilla, millä ei ole korvauskelpoisuutta. Ei, jos tämä polssi jää siihen esityksen päälle, niin tuosta oikein yläkulman rastista voitte painaa sen pois näkyviltä. Kiitos Sari esityksestä. Ja nyt ruvetaan katsomaan, mitäs, onko täällä nyt kysymyksiä. Täällä itse asiassa täällä tuli vielä Teron esitykseen välikasveista pari kysymystä. Tai kysymys ja kommentti. Jos kylvää välikasviksi syysviljaa, saako käyttää seuraavana vuonna kasvinsuojeluaineita, jos ilmoittaa tuottamattomaksi alaksi? Kuulitko Tero kysymyksen, jos ja haluatko heti vastata tähän? Joo, me vastattiinkin siihen kysymykseen jo, mutta tosiaan kun se on seuraava vuonna, se on ihan normaali viljely satokasvi, niin kyllä seuraavan vuonna voi kasvisuojeluaineita käyttää siellä. Juuri näin, hyvä. Sitten on kommentti, että rypsin jälkeen voi kylvää välikasvi, niin rypsin saa puitua ennen 31.8. Eli tämän rypsin jälkeen asiaan, niin täällä toisessa kentässä kommentoitiin, että välikasvin voi nyt kylvää myös pilvikasvin yhteydessä. Eli jos on kylvänyt rypsin kanssa yhdessä esimerkiksi nurmen sinne aluskasviksi, niin silloinhan voi käyttää välikasvia. Eikö näin ole, Tero? Joo, kyllä. Ja tämähän oli nyt uusi asia, että se voi kylvää nyt tänä vuonna myöskin. Mutta sitä ei voi, niin sitä keräjäkasviksi ei voi ilmoittaa sitten, jos on välikasvi ilmoittanut sitten jo. Tai välikasviksi ilmoittanut. Niin. Joo, ei voi olla molempia. Sitten mennään Sarin puheenvuoroon, eli entä jos on puolisot vuokralaisena, saako olla molempien nimet vuokrasopimuksessa? Tukihakemushan tehdään vain toisen nimellä. No mua nyt ei henkilökohtaisesti ainakaan häiritse, jos puolisokin otetaan huomioon tällaisessa asiassa, että saa mun puolesta olla, mutta se on ihan tärkeää, että myös se tuenhakijan nimi on siellä, että pelkkä puolison nimi ei kelpaa. Erikoiskasvipalkki on seoskasvusto, jossa ei saa olla mitään muuta kuin palkkiokelpoista kasvia, kysymysmerkki. Eli saako olla? Joo, mä pistin tähän nyt näkymään vielä tämän erikoiskasvipalkkiodian, niin tässä siis ainut kelpaava seos on tämä ja nämä kasvit, mitä tässä luetellaan, niin ne on siihen kelpoisia, ei voi olla muuta. Miksi tilli ja persilja putosivat pois erikoiskasvipalkkiosta? En osaa vastata.
Kelpaako luonnonhoitonurmi tuottamattomaan alaan? Ei käy, jos se ilmoitetaan luonnonhoitonurmena, niin ei käy tuottamattomaksi alaksi. Tämä oli Terolle välikysymys. Sitten mennään taas Sarille. Kelpaako suulliset vuokrasopimukset? Se taisi jo tuossa tulla. Joo, kyllä kelpaa. Eli sitten vaan sinne peltotukihakemuksen tietoihin laitetaan. Siellä on mahdollisuus laittaa kirjallinen tai suullinen sopimus, niin sitten sinne laitetaan suullinen sopimus ja ilmoitetaan se vuokranantajan nimi, niin me ollaan sitten hänen yhteydessä, jos otantaa osuu ja kysytään sitten vaikka puhelimitse, että onko vuokrauksesta sovittu. Hyvä, sitten tulee kommenttia, että mikä idea on kylvää rypsin jälkeen välikasvi, kun muutenkin kasvi vaihtuu seuraavana vuonna. No näin se varmaan on, että rypsiä varmaan montaa kertaa peräkkäin ei suositella. Nyt ei muita kysymyksiä. Tässä meillä olisi nyt hyvä aikaa kyllä vielä ottaa lisää kysymyksiä, jos siellä mieliin tulee. Meillä on tauko. Tauko suunniteltu alkavaksi 10.25. Mulla on tässä vielä ekojärjestelmä jäljellä. Sitten jatketaan. Joo. Hyvä Sari, jatketaan. Joo. Elikkä nyt sitten mennään vielä vähän kertaamaan viime vuoden ekojärjestelmätukea. Kun sieltä on nyt sitten eilen jo lähtenyt ensimmäinen erä näitä satelliittiseurannan selvityspyyntöjä, on saattanut tulla tekstiviesti, että Vipumobiilissa odottaa tehtävä pyyntö, niin sanoisin, että niihin ei ole nyt ihan hirveä kiire vastata. Eli niihin ehtii vastaamaan tämän syysilmoituksen muutosaikana, jota kestää vielä sinne toukokuun 23. päivään asti. Eli vähän voi malttaa, että lumet sulaa ja jään alta tulee näkyville, mitä siellä onkaan. Että sen Vipumobiilin kannattaa käydä päivittämässä, että sinne on taas joku päivitys tullut. Mutta älkää nyt välttämättä lähettäkö vielä niitä kuvia. Että jos lähetettä vaikka vitsillä jonkun kuvan jäätiköstä, kun vähän harmittaa, että miksi näitä kysytään tämmöiseen aikaan, niin sitten voidaan olla vaikeuksissa sen kanssa, että miten sitten saataisiin siitä oikeasta kasvipeitteestä se kuva ja hyväksyntä. Eli tässä nyt on sitten nämä säilytysajat 15.4. asti. Ekojärjestelmätuen säilytysaika ja sitten sen jälkeen todennäköisesti tulee lisää näitä kuvapyyntöjä, että ei ole mikään pakko mennä siihen ehdollisuuden kuvapyyntöön vielä vastaamaan, että sitten on vähän lupailtu, että sillä yhdellä ja samalla kuvalla voisi kuitata sitten molemmat pyynnöt. Ja semmoinen toive, että kun ei niistä satelliitin liikkeistä välttämättä aina tiedä, että koska se pyörähtää niiden teidän peltojen yli, niin kannattaa melkein sitten ottaa sinne Vipumobiilin vapaakuviin valokuva ennen kuin menee kääntämään peltoa, varsinkin jos se tapahtuu siinä aika rivakasti tuon säilytysajan päättymisen jälkeen. Että ei ollenkaan huono ajatus varautua siihen, että niitä kuvapyyntöjä saattaa tulla. Mutta sitten mennään tähän ekojärjestelmätuen normiosuuteen. Eli tässä on nyt sitten 4 näitä toimenpiteitä. Talviaikainen kasvipeitteisyys, luonnonhoitonurmi, viherlannoitusnurmi ja monimuotoisuuskasvit. Ja näistä 3 viimeksi mainittua voidaan myöntää enintään 25% tilan suorien tukien tukikelpoisesta alasta. Ja kasvipeitteisyystoimenpiteessä tukikelpoista on kasvipeitteinen ala sekä sänki, mukaan luettuna kemiallisesti tuhottu sänki.
Ja sitten jos tulee semmoinen tenkkapoo, että onkohan tämä kasvi nyt hyväksyttävissä täyttämään tätä kasvipeitteisyyttä, niin Ruokaviraston sivuilla on tämmöinen kasvilista, millä kasveilla tukiehdot täyttyvät, niin sieltä löytyy ihan jokainen kasvi lueteltuna, millä sitten se 50 hehtaari on mahdollista saada. Ja muistan ne säilytysajat ja vipumobiilin kuvaussuositus. Että tässä kohtaa nyt en uskalla sanoa mitään, että mikä on sitten kuluvan vuoden syysilmoituksen ja muutosten tekemisen ajankohta. Että nyt oli poikkeuksellinen viime vuonna ja on toki sanottu, että pyritään sitten palauttamaan normaali aikataulu, mutta ei laiteta päätä pantiksi. Ja luonnonhoitonurmesta tosiaan maksetaan se 65 € hehtaarilta ja niittovelvoite on joka toinen vuosi 15.9. mennessä. Ja nyt on siis uutta tämmöinen, että vipuun tulee karttataso aloista, missä satelliitti on havainnut niiton 23 ja joita ei sen takia tarvitse niittää 24. Mutta tähän tietenkin poikkeuksena, että jos on joku hyvin vaikea rikkakasvitilanne siellä pellolla, niin silloin edellytetään vuosittainen niitto. Ja muuten ei ole sit muutoksia, että luonnonhoitonurmelle ei makseta ympin perustasoa 45 € hehtaari. Ja tästä olikin tullut sellainen ennakkokysymys, että mitä sitten jos ilmoittaa enemmän kuin 25% näitä monimuotoisuusaloja, niin saa ilmoittaa, siitä ei tule mitään sanktioa tai muuta, mutta sitten se ylimenevä osuus ei saa palkkiota. Eli välttämättä ei ole mielekästä ilmoittaa vaikka luonnonhoitonurmaa 40%, vaan ilmoittaa sen 25% ja loppuosaan sitten vaikka tuotantonurmena, ainakin jos on ympäristökorvaukseen sitoutunut tila, niin sitten saa siltä ylimenevältä osalta sen 45 € hehtaari. Että jos muuten ilmoittaa luonnonhoitoa paljon, niin se ei mitenkään se ylimenevä osa sit automaattisesti saa sitä ympäristökorvauksen 45 €. Että se pitää itse olla siinä kohtaa vähän tarkkana. Kasvustot kylvetään monivuotisilla nurmikasveilla, missä on maks 20% typen sitajia ja saa olla myös vanha nurmi. Ja luonnonhoitonurmea ei saa lannoittaa eikä niiltä myöskään vaadita viljavuustutkimusta. Kasvusto tulee säilyttää elokuun loppuun asti ja päätetään aikaisintaan 1.9. Jos luonnonhoitonurmen perään kuitenkin kylvetään syyskasvi, niin silloin sen kasvuston saa päättää jo elokuun alussa. Ja jos luonnonhoitonurmi on ollut siinä paikalla jo 2 vuotta, niin silloin saa myös lannuttaa syyskasvia kylvettäessä. Ja sitten ei kannata mennä siihen ansaan, että olisi se viljavuustutkimus jäänyt ottamatta, vaan silloin tarkistetaan, että on sitten näytteet otettu ja tulokset käytettävissä. Ja viherlannoitus nurmesta tosiaan se 80 € hehtaarille. Tässä on vaatimuksena, että kasvusto kylvetään vähintään 4 kasvilajilla, mistä maks 20% on typen sitoja. Ja tämä kasvusto saa olla perustettu myös vuonna 2023 tai vuonna 2022 suojakasviin. Ja tässä on myös toi sama uutta juttu, että peltotukihakemuksen kasvulohkotiedoissa kysytään, onko perustettu tuen haku vuonna tai aiemmin. Eli tuossa on tuommoinen vähän söhrönen kuva vieressä, mikä nyt kuvastaa sitä, että siellä on tuollainen alasvetovaliko, mistä sitten sitä valitaan, sitä perustamisvuotta. Ja näitä koskee nyt sitten myös niittovelvoite, jos säilytetään useampi peräkkäinen vuosi. Ja 15.9. on se niiton määräaika.
Ja jos niitto ei ole viime vuonna todettu monitoroinnissa, niin sitten se pitää tänä vuonna niittää. Ja tässä tuli nyt tämä kuolisama kuin tuolla luonnonhaitan nurmellakin, että on käytettävissä karttataso, josta voi tarkistaa sitä, onko niitetty vuonna 2023. Ja myöskin, jos on vaikea rikakasvitilanne, niin vuosittainen niitto edellytetään. Ja kasvusto sitten säilytetään elokuun loppuun asti, tai jos tulee jotain syyskylvöjä, niin sitten riittää heinäkuun loppuun. Ei saa lannoittaa ja tarkista viljavuusnäytteen ajantasaisuus ennen kylvöä. Ja monimuotoisuuspeltojen tukitaso tosiaan on se 300 euroa hehtaari, niin se on aika korkea, mutta sitten tässä on myös näitä yksityiskohtia aika hurjasti. Ja ne kannattaa tarkastaa melkein joka vaiheessa, mitä sitten aikoo alkaen siitä siementen ostosta jo, että varmasti on sitten kelpoisia tähän näihin toimenpiteisiin. Kasvustot pitää perustaa vuosittain. Mutta jos on viime vuonna syyskylvetty, niin se on ihan ok ja ei saa perustaa suorakylvämällä nurmeen. Kasvinsuojeluaineita ei saa käyttää koko kalenterivuoden aikana. Lannoittaminen on kyllä sallittu perustamisen yhteydessä. Ja tästä oli myös tullut ennakkokysymys. Eli saako lannoittaa karjanlannalla? Ja kyllä saa ja voi myös hakea kiertotalouskorvaukseen sit siitä. Näihin siemenseoksiin on nyt tälle vuodelle tehty muutoksia. Sinne on lisäilty kaiken näköistä. Ja kannattaa tarkistaa Ruokaviraston sivuilta tai maaseutupalveluista, että kelpaako se siemenseos ja millaisella kasvikoodilla. Kirjaa ylös siemenseos ja siementen osuuden. Jos niittykasvit ja peltolintukasvit ilmoitetaan 2 vuotta peräkkäin, kasvusto on perustettava siemenseoksella, jossa vähintään 2 kasvilajia on monivuotisia. Ja satelliittiseurannalla myös tätäkin sitten seuraillaan. Ja tähän loppuun nyt sitten näytän vielä näitä muutoksia, mitä on tullut näihin siemeniin. Eli tässä oli näitä pölyttäjähyönteisiä maisemakasveja, niin sinne on aika paljon tullut nyt sitten uusia siemeniä, mitkä kelpaa. Ja tuossa 23 kohdassa on sitten vielä sanottu, että muut kuin mainitut kylvövuonna kukkivat 2 sirkkaiset kasvit käyvät, mutta niitä saa sitten olla maksimissaan 30% siemenseoksen painosta, mutta hamppua sinne ei saa laittaa. Ja riistakasveilla on myös lisätty kasveja. Ja semmoinen muistutus, että jos käyttää viljan, heinäkasvin ja apilan seosta, niin se vaatii aina myös jonkun muun listalla luetella kasvin siemenen sinne kaveriksi. Ja heinäkasveja saa olla maks 20% siemenseoksen painosta. Ja muita kuin näitä listan kasveja saa olla 15% siemenseoksen painosta, mutta ei sitten myöskään hamppua. Niittykasveilla, niin siellä pitää siis olla nurmiröllin, lampannadan tai jäykkänadan sekä vähintään 2 seuraavan niittykasvin siemeniä. Ja tähän voi myös lisätä muiden 1-vuotisten kasvien tai virnojen siemeniä, mutta heinien siemeniä ei saa lisätä. Ja peltolintukasveista sitten vielä pienet lisäykset. Viljan siemeniä saa olla maks 50 kiloa hehtaarilla ja muita 1-vuotisia niittykasvien tai virnojen siemeniä saa olla, mutta ei heiniä.
Ja sitten me varmaan ollaan taas uuden polls-kysymyksen kohdalla. Eli nyt kysytään sitten, minkä tuen ehdoista löytyy luonnonhoitonurmen ja talviaikaisen kasvipeitteen säilytysajat. Onko ekojärjestelmätuki, opintotuki vai telakkatuki? Ja tässä nyt lähinnä sitten tavoitellaan sitä, että opittaisiin muistamaan, että kasvipeitekin nykyään on tuolla ekojärjestelmätuen alla ja se pitää silloin keväällä hakea, vaikka se ilmoitetaan vasta syysilmoituksella. Niin muistetaan laittaa keväällä jo peltotukihakemukselle hakurasti. Kiitos Sari. Tämä oli tärkeä tämä viimeinenkin muistutus. Paljon on tarkkaa asiaa tässä ekojärjestelmässä, että tarkistamista kyllä vaatii meiltä kaikilta, jos ja kun näitä hakemuksia tehdään. Mennään näihin kysymyksiin. Meillä on tässä nyt pikkusen vielä aikaa. Ensimmäinen kysymys, kun vuokranantaja kuolee, miten toimitaan vuokrasopimuksen kanssa? No, vuokrasopimuksen voi sitten päivittää siinä aikataulussa, kun se on järkevää, että se on aina sitten semmoinen force majeure juttu, että ei jää tuen saanti siitä kiinni. Hyvä. Sitten täällä on kysymys, että jos vipumobiilin kenttä ei riitä kuvanottoon lohkolla, miten toimitaan? Ja ilmeisesti tarkoitetaan, että jos ei ole yhteyttä riittävästi puhelimella siellä lohkolla. Oliko Susari tähän joku vastaus? Niin, siis minulla on semmoinen käsitys, että siinä voisi jotenkin offlineinakin sen kuvan ottaa, mutta ehkä niihin, oliko meillä semmoinen vipumobiiliosuus täällä vielä myöhemmin päivällä? On tulossa, joo. Joo, että ehkä ja silloin palataan. Näin itsekin muistelen, mutta en ole sitä kyllä pystynyt kokeilemaan, että miten se toimii niin kuin offline, jos yhteys olisi ensin ja sitten kävelisi vasta sinne lohkolle ja palaisi takaisin yhteyden pariin. Sitten täällä oli kommentti, että viestissä lukee, että kuvan lähetys onnistuu vasta 16.4. Joo, ja silloin se tarkoittaa juurikin sitä, että se on, kuva on pyydetty tästä ekojärjestelmätuesta, että se ei ole sitten välttämättä liity ehdollisuuden valvontaan. Joo, ja kommentti jatkuu, että olisiko järkevää lähettää niitä kuvapyyntöjä vähän myöhemmin. Asia unohtuu helposti, jos joutuu odottamaan monta viikkoa, että lumet sulaa. No varmaan näin kyllä. Vuodet ei ole veljeksiä, että voi olla, että ensi vuonna taas ei ole sitten näin luminen kohta tässä vaiheessa kevättä. Oliko diassa joku väärä syysilmoitus, muutos, päivämäärä? Siellä taisi olla se 23.5. No, nyt mä sotkin nyt johonkin tätä esitystä. Sä pääset, jos sä avaat sen ruudukko näkymään, niin sit sä näet kaikki sivut, niin sun on ehkä helppo löytää se oikee. Joo, mielestäni siellä oli 23.5. ja olen kyllä siinä käsityksessä, että se on nyt se päivämäärä, mihin mennessä pystyy sitä syysilmoitusta vielä muuttamaan. Joo. Ja tästä kommentoidaan, että nyt voi kuitenkin myös korjata syysilmoitusta, jos on tullut ilmoitettua väärin. Eli juuri tuohon muutokseen. Voiko vuonna 2023 luonnonhoitonurmi alaksi ilmoitettua lohkoa hakea toisena vuotena vuonna 2024 ympäristösopimus alaksi? Varmasti voi, jos sitten täyttyy se vaatimus, kun luonnonhoitonurmi on ollut pellolla ja ympäristösopimusalat tehdään niitylle, että jos sen maankäyttölajin muutos on hyväksyttävä, niin miksei sitten voisi hakea. Varmaan ympäristösopimuskäsittelijät ottaa tähän tarkemmin kantaa. Joo, otetaanko täältä vielä joku?
Viherlantusnurmen siemenseoksen painosta vähintään 20% pitää olla typen sitoja kasvia. Se oli tarkennus. Näin varmasti on. Jos vuonna 2023 luonnonhaitopeltonurmena olleen lohkon ilmoittaa viherkesantona, vanha kylvetty nurmikasvusto säilyy, ei siis tarvitse perustaa uudelleen. Pitääkö olla käytössä voimassa oleva viljavuustutkimus? Onko tämä Maaritille sopiva kysymys? Joo, mä en kuulu nyt toista Joa vielä. Mä luen uudelleen vielä tässä. Jos vuonna 2023 luonnonhoitopeltona olleen lohkon ilmoittaa viherkesantona, vanha kylvetty nurmikasvusto säilyy, ei siis tarvitse perustaa uudelleen. Pitääkö olla käytössä voimassa oleva viljavuustutkimus? Jos kun sitä ei perusteta sitä kasvustoa, niin ei siinä kohtaa tarvitse olla. Hyvä. Nyt me ollaan, kello näyttää 10.27, lupasin yrittää pitää tauoista kiinni, eli nyt me joudutaan ainakin aloittamaan tauko. Ja pidetään nyt sitten tauko sinne 10.30 saakka, että kerkee pikkusen juuri aloittelemaan, kovin on niukka, mutta sitten jatketaan ympäristökorvauksella. Mennään eteenpäin ja seuraavana Maarit Solla jatkaa ELY-keskuksesta. Ole hyvä. Joo, Sollan Maarit, johtava asiantuntija ELY-keskuksesta. Hyvää aamupäivää kaikille. Mun aiheenani on ympäristökorvaus ja luonnonhaittakorvaus. Ja mun diat on kauhean täynnä tekstiä, että mä poimin niistä vaan ne oleellisemmat, että niihin voi sitten palata sit myöhemmin syvällisemmin katsoa, mitä niissä on. Eli ympäristösitoumus, sehän on 5-vuotinen sitoumus ja viime vuonna annetut sitoumukset ovat edelleen voimassa. Myöskin tänä vuonna sit voi jättää uusia sitoumuksia ja se sitoumus on tällöin sitten haettavaa sitten viimeistään 18.6., joka on se viimeinen tukihakupäivä. Sitoumusta ei voi enää sitten hakea muutosvaiheessa. Sitten niitä viime vuonna annettuja sitoumuksia sitten voi tarvittaessa jakaa, ja silloin niissä säilyy se alkuperäinen sitoumusaika. Ja mitä sitten sisältyy siihen sitoumusalaan, niin kaikki automaattisesti sinä tukivuonna sen tuenhakijan hallinnassa olevat korvauskelpoiset lohkot on sitten siellä sitoumuksella. Ja sitten tässä muistutuksena, että hakee näitä kaikkia toimenpiteitä tukihaussa, että myös näitä syysilmoituksella ilmoitettavia toimenpiteitä. Ja näitä voi sitten lisätä vielä kuitenkin muutosvaiheessa näitä toimenpiteitä. Ja muistutuksena, että jos viime vuonna on ilmoittanut lohkolle suojavyöhykettä tai turvepeltojen nurmiviljelyä tai sitten valumavesien hallintaa koskevaa toimenpidettä, niin ne samat alat pitää ilmoittaa sitten tämän vuoden tukihakemuksella, ellei sitten se lohkohallinta on muuttunut. Sitten tässä on tämmöinen palikkarakennelma, joka koittaa esittää, millainen on tämä ympäristösitoumuksen rakenne. Eli tuo roosan värinen tarkoittaa tilakohtaisia toimenpiteitä, joista sitten maksetaan tuossa keskellä olevan palkin mukaiset eurot, eli peltokasveista 45 euroa hehtaaria, puutarhakasveista ja kuminasta 113 euroa hehtaari. Ja nämä tilakohtaiset toimenpiteet pitää sisällään pakollisia vähimmäisvaatimuksia, jotka on integroitu kasvinsuojeluun. Eli kasvinsuojelun käytöllä pitää olla perusteet ja ne pitää kirjata myös sinne lohkokirjanpitoon. Ja sitten, että pitää olla ehdollisuuden lannoituksista kirjanpidot. Ja sitten pakollisina vaatimuksina, että kun olet ympäristökorvaukseen sitoutunut, niin sinun pitää ottaa viljavuustutkimuksia, tehdä lohkokohtaisia muistiinpanoja ja tehdä ilmasto- ja ympäristösuunnitelma. Ja näiden edellisten lisäksi sinun pitää sitten vuosittain valita tämmöinen tilakohtainen toimenpide, 2 kappaletta, jotka on sitten ilmasto- ja ympäristökoulutus, maaperän seurantaa, orgaanisiin ravinteisiin liittyviä
asioita, pölyttäjä ravintokasveja, täsmäviljelymenetelmiä tai sitten kasvituhojen ja kasvitautien seuranta- ja tunnistussovelluksia. Ja viimeisenä tässä on monimuotoisuuskaistat, joka on näistä ainoa näistä toimenpiteistä monivuotinen toimenpide. Että kun sä valkkaat sen, niin sit sun pitää toteuttaa sitä sitten sinne sitoumuskauden loppuun asti. Ja sitten mennään lohkokohtaisiin toimenpiteisiin, mikä näkyy tässä vihreässä palkissa. Ja niistä sitten maksetaan sitten lisää korvausta, että sen mukaan millä alalla sitä toteuttaa. Ja täällä on sitten maaparannus- ja saneerauskasvit, keräjäkasvit, kiertotalouden edistäminen, suojavyöhykkeet, turvepeltojen nurmet, valumavesien hallinta ja puutarhakasvien vaihtoehtoiset kasvinsuojelumenetelmät ja lintupellot. Ja nämä on kaikki vapaaehtoisia. Ja näille kaikille maksetaan myös tuo tilakohtainen toimenpide päälle, paitsi sitten tuolle suojavyöhykkeelle ei makseta. Lähdetään sitten liikkeelle näistä pakollisista tilakohtaisista toimenpiteistä, eli viljavuustutkimus. Viljavuustutkimus pitää ottaa jokaisesta peruslohkosta ja sitten jokaisesta alkavasta 5 hehtaarista, jos se peruslohko on yli 5 hehtaaria suurempi pinta-alaltaan. Ja pienistä lohkoista, jotka ovat enintään 0,5 hehtaarin kokoisia, niin ei tarvitse ottaa maanäytteitä. Ja tässä ympäristökorvauksessa ne maanäytteet pitää ottaa 5 vuoden välein ja ne pitää olla voimassa aina sitten ennen seuraavaa lannoituskertaa. Ja analyysipäivämäärä ratkaisee sen 5 vuoden välin, eli ei se näytteenottopäivämäärä. Ja jos sitten tässä sitoumuskauden aikana tulee uusia lohkoja hallintaan, niin niistä voi sitten sen ensimmäisen sitoumusvuoden aikana ottaa ne maanäytteet. Mutta pitää huomioida, että jos sä lannotat näitä lohkoja, niin sitten taas ehdollisuuden, eli sen pakollisuuden kautta, niin sulla pitää sitten kuitenkin olla sen lannotuksen pohjalla, niin se voimassa oleva viljavuustutkimus. Ja tässä ympäristökorvauksessa on sitten se, että vaikka et sä sitä lohkoa lannota, niin sulla pitää olla niistä peruslohkoista viljavuustutkimus, joita on mahdollista lannoittaa. Esimerkiksi kaikki satokasvit ja ekojärjestelmän monimuotoisuuskasvit perustamisvuonna. Ja sitten myös tuo suojavyöhykin, jos se perustetaan, niin silloin perustamisvuonna pitää olla viljavuustutkimus. Ja sitten tässä on seuraavana lista kasveista, joista sitten ei tarvitse olla viljavuustutkimusta, koska niitä ei saa lannoittaa. Eli kesannot, luonnonhoitonurmet, ekojärjestelmän mukainen viherlannoitusnurmi, ympäristösopimusalat ja sitten jos on kasvikoodina ilmoitettu suojakaista. Ja sitten ympäristökorvauksen kasvit, joista sitten sen perustamisvuoden jälkeen ei enää vaadita sitä viljavuustutkimusta, niin suojavyöhyke. Ja sitten monivuotiset monimuotoisuuskasvit perustamisvuoden jälkeen. Ja erona tuohon ehdollisuuteen, että siellä voidaan käyttää siis maksimissaan 10 vuotta vanhaa viljavuustutkimusta, kun tässä ympäristökorvauksessa sitten pitää olla 5 vuoden välein otettuna viljavuustutkimus. Sitten lohkokohtaiset muistiinpanot, eli ollaan pakollisissa toimenpiteissä edelleen. Vanhaa tuttua asiaa. Ja semmoinen muutos sitten aikaisempaan, että nyt viljelykiertovaatimus on sieltä poistunut. Sitä ei tarvitse sitten näkyä täällä lohkomuistiinpanoissa. Ja sitten mennään ilmasto- ja ympäristösuunnitelmaan. Se ei ole vielä ajankohtainen ja siihen ei ole nyt olemassakaan vielä tuota Ruokaviraston mallipohjaa. Se tulee tehtäväksi sitten, jos on viime vuonna sitoutunut, niin 1.5. nyt alkaen tänä keväänä ja sitten se pitää tehdä viimeistään sitten vuonna 2026 huhtikuun loppuun mennessä. Ja siinä sitten kartoitetaan tilan ympäristöhaasteita ja kehittämismahdollisuuksia. Siirrytään näihin tilakohtaisiin valinnaisiin toimenpiteisiin, eli nämä oli niitä, mistä piti ottaa sitten se vuosittain se 2 kappaletta. Ja tässä on sitten tämä ylivoimaisesti suosituin toimenpide,
eli tämä ilmasto- ja ympäristökoulutus. Ja kun olet viime vuonna sitoutunut ja valikoinut tämän toimenpiteen, niin sitten sun pitää se nyt sitten huhtikuun loppuun mennessä suorittaa. Ja täällä on 5 osa-aluetta, joita voi valita, ja näistä siis yksi osio suoritetaan tässä kohtaa. Ja tämän voi sitten valita joka vuosi, jos ottaa sitten sen eri koulutusosion. Ja se voidaan tehdä ainoastaan verkkokoulutuksena, ja sitten oli tullut ennakkoon kysymys. Tämä koulutus ei kelpaa sitä täyttämään, vaan tosiaan verkkokoulutuksena, ja sinne pääsee tuolta vipupalvelun kautta. Ja se löytyy vähän ehkä erikoisesta kohdasta, eli sille mennään tuolta, että hae tuki ja jätä ilmoituksia. Sitä kautta mennään sisälle, ja sitten sieltä löytyy tämä, että ympäristökorvauksen ilmasto- ja ympäristökoulutus, ja siinä on sitten se aikakin näkyvissä, koska se pitää viimeistään suorittaa. Ja sitten kun tuosta klikkaa sisään, niin sitten siirrytään tämmöiselle Prima-oppimisalustalle, ja siellä sitten voi suorittaa sen koulutuksen, ja siellä tulee sitten sen yhden aiheen alla, niin on eri osioita, ja sitten sen osion päätteeksi tulee kysymyksiä, ja niitä voi olla myös sen osion välissäkin, ja siihen voi vastailla sitten moneen kertaan. Ja sitten kun sen on 100-prosenttisesti suorittanut, niin sitten tuonne Prima-alustalle tulee merkintä siitä käydystä koulutuksesta, ja sitten vasta myöhemmin se tulee myös näkyviin sitten vipupalvelun puolelle. Ja sitten tosiaan muistaa, että ei tee nyt tässä kohtaa muuta kuin vain sen yhden koulutusosion. Sitten monivuotiset monimuotoisuuskaistat, tilakohtainen toimenpide. Ja tämä oli se nimensä mukaisesti monivuotinen toimenpide. Että sitä sitten samoilla lohkoilla toteutetaan koko sen sitoumuskauden loppuun asti. Ja sehän tarkoitti sitä, että vähintään 2 peruslohkolla, jotka on kooltaan 0,5 hehtaarin kokoisia, niin ja jos se viljellään yksivuotisia tuotantokasveja, niin joka reunalle laitetaan tämmöinen 3-metrinen monivuotinen nurmikaista. No jos sulla sitten siinä viimevuotisella peruslohkolla, niin sitten et viljellekään siellä nämä yksivuotisia tuotantokasvia, niin sitten sä voit vaihtaa sen lohkon ja perustaa sitten sinne ne kaistat, jos se niin sitten ole jo siellä olemassa. Ja sitten pitää huomioida, että sitten tätä ei voi toteuttaa tätä toimenpidettä semmoisella lohkolla, jossa on toi vesistön varsi eli suojakaistavaatimus. Sitten mennään maaperän seurantatoimenpiteeseen. Siinäkin 2 lohkoa, jotka on vähintään 0,5 hehtaarin kokoisia peruslohkoja, niin joko tekee laajan maa-analyysin näille lohkoille. Ja nyt sitten tässä on helpotusta tullut. Eli muutoin siinä toimitaan kuten viljavuustutkimuksen näytteenotossa, mutta tässä riittää se yksi näyte peruslohkoa kohden. Eli ei tarvitse ottaa niitä näytteitä 1/5 hehtaaria. Tai sitten tekee maaperän skannauksen, jossa sitten reaaliajassa saa sitä tietoa siitä maaperän kasvukunnosta. Ja ne sitten ne skannausanalyysin tulokset yhdistetään noihin maanäytteisiin. Ja näissä kummassakin vaihtoehdessa niin sä voit ottaa näitä sitten jo niin kuin etukäteen, että sä voit ottaa kerralla enemmän kuin ne 2 vaadittavat, eli useammalta lohkolta, ja se täyttää sitten sen koko sitoumuskauden ajan tämän toimenpiteen vaatimukset. Ja sitten maanäytteet toimitetaan sitten analysoitavaksi tai teetettävä tämä maa-analyysi, niin sitten
viimeistään sit sen sitoumusvuoden aikana, niin marraskuun loppuun mennessä. Sitten orgaaniset ravinteet, vaihtoehto. Se täyttyy, jos sulla on käytössä siellä tilalla lannan separaattori ja sitten sä vähintään 25 kuutioa sieltä erottelet. Tai sitten sulla on lietteen laskeutusmenetelmä, jossa sitten painovoiman avulla niin kuiva-aine erotetaan sitten nestejakeesta. Tai sitten sä käsittelet sitä lantaa, viet lantaa biokaasulaitokseen vähintään 25 kuutioa. Tai sitten jos sä luovutat sitä lantaa semmoiselle tilalle, jolla ei itsessään muodostu sitä lantaa sen yli 25 kuutioon, niin se on sillä täytetty. Tai sitten jos toimitat nurmikasvustoon vähintään 25 kuutio biokaasulaitokseen. Sitten vaihtoehto pölyttien ravintokasvit. Sielläkin pitää tätä toimenpidettä toteuttaa kahdella eri peruslohkolla. Ja tosiaan nämä kasvit, nämä pölyttäjäkasvit, mitkä on lueteltu tuossa alla, niin ne on sitten pääsatokasvi, eli ne on niin kuin sadontuotantotarkoituksessa siellä pellolla. Ja niiden peruslohkojen pitää myös olla sitten taas tämä vähintään puoli hehtaaria. Mutta sitten on tullut helpotusta, eli nyt sitten enää ei tarvitse olla koko peruslohko tällä kasvilla, vaan sitten jos sä toteutat sitä kasvulohkolla, niin se suuruus riittää silloin 1 hehtaari näiden kasvien viljelyyn. Ja sitten tämä toimenpide ei edellytä noita mehiläspesiä sitten siellä lohkojen läheisyydessä. Täsmäviljelymenetelmät, no ne on ihan samat kuin aikaisemminkin ja sitten vaan pitää muistaa ottaa niistä ne tulosteet tai sitten kuitti siltä urakoitsijalta. Ja näitä ei tarvitse näitä tulosteita ja kuitteja niin kuin toimittaa kenellekään, vaan ne säilytetään sitten siellä tilalla. Ja sitten näistä tehdään tämmöinen hallinnollinen ristiintarkastusta, että 5% valvotaan ja kunta siis tekee tämän. Ja sitten kunnasta voi tulla sitten pyyntö toimittaa ne kuntaan. Sitten tässä on seuraavana erittäin suosittu vaihtoehto, eli nämä kasvintuhojen, kasvintautien ja rikkakasvien tunnistussovellukset ja seurantasovellukset. Ja se pitää olla vuorovaikutteinen sovellus, eli sitten sinun pitää niin kuin pystyä niitä oman tilan tietoja sinne tallentamaan. Ja tässä on nyt sitten vuoden 2023 sovellukset, mitkä on hyväksytty. Ja nämä varmaan laajenee vielä tämän vuoden osalta. Mutta täällä on nyt esimerkiksi tuo Lukekaskas ja Rapsi-appi ja minun maatilani visuennuste ja sitten esimerkiksi Sirppu-mobiilisovellus versio 2.4, kun kelpaa tähän. Ja sitten pitää taas sitten muistaa, että sitten kun sitä käyttää, että ottaa sen kuvan kaappauksen sitä varten, että jos sieltä kunnasta tulee sitten se pyyntö todistaa se, että sulla on ollut käytössä tämmöinen sovellus. Sitten maanparannus- ja saneerauskasvit, ei muutoksia aikaisempaan. Ja tässähän oli edellytyksenä se, että pitää edellisenä vuonna olla se ala yksivuotisen tuotantokasvin viljelyksessä. Ja vipu sitten näyttää ne alat, missä voi toteuttaa tätä toimenpidettä. Ja tässä sitten se maksurajoite on olemassa, eli ympäristökorvausta maksetaan enintään 20% tästä korvauskelpoisesta alasta. Sitten kerääjäkasvit, samoin ei muutoksia aikaisempaan. Ja pitää muistaa
muistaa toi ehkä sitten, että se kerääjäkasvusto ei voi koostua yksinomaan typensitoja kasvista. Eli se ei voi olla 100-prosenttisesti apilaa, mutta sitten on määritelty, että kuinka paljon sit pitää olla esimerkiksi sitä muuta heinänsiemetä siellä mukana. Ja sitten siellä sai olla näitä kukkivia kasveja, eli sillä voi sitten täyttää sitä muuta vaatimusta, mun kasvivaatimusta, jos on siellä apilaa. Ja näitä kukkivia kasveja voi olla sitten 10% sieltä siemenseoksen painosta. Ja sitten ehkä semmoinen, että sitä kerääjäkasveja ei saa itse lannoittaa, vaan sitten lannoitetaan sitä pääsatokasvia. Ja sitten tästä puuttuukin tärkeä huomio, eli nyt nykyään sitten tällä kerääjäkasvilla voi perustaa sen seuraavan vuoden viljelykasvi. Ja sitten jos sitten laitat syyskylvästä kasvia sinne, niin siinä vaiheessa pitää huomioida se, että se kerääjäkasvi on siellä ollut sen vähintään 6 viikkoa. Sitten kiertotalouden edistäminen. Mentiinkin sitten lohkokohtaisiin toimenpiteisiin seuraavaksi. Ja niin kuin tietysti nuo kerääjäkasvit jo oli ja maanparannus- ja saneerauskasvit. Tuossa vaiheessa mentiin lohkokohtaisten toimenpiteiden puolelle. Huomannut sitä sanoa. Ja tässä sitten, kun viljelijä sijoittaa näitä nestemäisiä lietelantaa, virtsaa tai orgaanisia lannoitteita, ja se voi myös olla oman tilan lietelantaa, niin vähintään 15 kuutio hehtaarille. Niin voi hakea tätä toimenpidettä. Tai sitten, jos otat sitten kuivalantaa vastaan, jonka kuiva-ainepitoisuus on vähintään 20%, niin sitten 10 kuutio hehtaarille pitää sitä levittää. Ja sitten on tämmöinen poikkeus, että jos se on korkea fosforipitoisuus, eli vähintään 3 kiloa kuutiometriä kohden, niin sitten tällaista ainetta niin voi levittää sitten sen vähintään 5 kuutiometriä hehtaarille. Ja tässäkin on maksurajoite, eli 80% korvauskelpoisesta alasta voidaan maksaa. Ja sitten tässä vielä muistutuksena, että hae tätä toimenpidettä sitten jo päätukihaussa, ja sitten ne alat sitten ilmoitetaan siellä syysilmoituksella. Sitten suojavyöhyke, siihen on tullut nyt sitten uutta kohdentamisaluetta. Eli suojavyöhykkehän voi nyt vanhastaan, se voi sijaita peruslohkolla, joka on pohjavesialueella, natura-alueella, kosteikkojen reuna-alueella tai vesistöjen varrella, jos se pellon etäisyys sitten vesistöön on se enintään 10 metriä. Ja nyt sitten uutena asiana, että nyt se voi sijaita jatkossa myös merenrannalla, tai sitten merkittävällä tulvariskialueella, tai sitten lohkolla, joka on erittäin erosioherkkä. Ja tämä erittäin erosioherkkä lohko niin voisi sijaita sitten 20 metrin etäisyydelle vesistössä. Sitten se suojavyöhykkeen leveys, se on sitten enintään se 50 metriä leveä voi olla. Ja suojavyöhykke voi olla myös lohkolla, joka sijaitsee osittain vesistön varrella. No sitten koska se lohko voi olla ihan kokonaan suojavyöhykkeellä, jos se on alle 1 hehtaarin kokoinen, tai sitten jos se on määritelty erosioherkäksi, tai sitten lohkosta se puolet soveltuu siihen suojavyöhykkeeksi. Ja sitten tämmöinen erittäin erosioherkkä lohko, niin se voi olla kokonaan suojavyöhykettä, tai sitten jos lohko rajoittuu sellaiseen vesistöön, jonka ekologinen tila on huono tai välttävä. Tai jos lohko sijaitsee merenrannalla, tulva-alueella, pohjavesi- ja natura-alueella.
Ja ne sitten, kun tukihaku aukenee, niin sitten vipupalvelussa näkyy sitten nämä kohdentamisalueet, mihin voi sen suojavyöhykkeen sijoittaa. Ja aikaisemmin sitten jo pääsee tutustumaan näihin alueisiin, niin tämmöisen Arkkis online-palvelun kautta. Ja tuossa on nyt siis sinne linkki, mistä sinne sisälle pääsee. No sitten tärkeä asia, että kun tässä suojavyöhykkeessä on se niitto- ja poiskorjuuvelvoite, niin että jos sä nyt perustat sille uudelle kohdentamisalueelle suojavyöhykkeen, kun sitä ei voi perustaa suojaviljaan tässä kohtaa, niin sulla pitää sitten siellä olla mukana joku yksivuotinen nurmikasvusto, jotta sä saat tulemaan sinne sitä kasvustoa, eli sulla on sieltä pois korjattavaa satoa. Ja tästä me nyt vielä on kyselty tuolta Ruokavirastolta, että onko se tosiaan nyt näin, mutta ei sieltä ole vielä tullut siihen vastausta. Ja sitten suojavyöhykkeen kasvuston korjuupäivä viimeinen on sitten nyt se 2 viikkoa eteenpäin sitten viime vuodesta, eli se sama 15.9. mennessä pitää sitten tehdä se viimeistään. Ja sen voi myös laiduntaa. Ja tosiaan tuossa vielä muistutuksena, että sitten suojavyöhykkeestä pitää sitten saada heti sitä korjattavaa massaa sitten perustamisvuonna. Ja sen saa korjata hyödyksi käyttää. Ja sitten sit ei saa kuitenkaan aiheuttaa ympäristölle haittaa, eli ei sitä voi kuljettaa sitten metsään tai joutumaalle. Sitten lyhyesti näistä turvepeltojen nurmista ja valumavesistä, eli tätä toimenpidettä voit hakea, kun lohko on kokonaan turvemaata, ja tuossa on sitten näkyvissä ne maalajit, mitkä siihen kelpaa, ja viljavuustutkimus pitää toimittaa kuntaan sitten syyskuun loppuun mennessä, jos sä haet nyt tänä vuonna tätä toimenpidettä. Ja sitten valumavesistä muistutuksena, että muista sitten ilmoittaa ne samat peruslohkot, mitkä sä oot viime vuonna ilmoittanut. Ja sitten jos sä haet nyt uusia, niin näiden lohkojen on oltava turvemaata, hapanta, sulfaattimaata tai sitten edellisellä kaudella tässä toimenpiteessä mukana ollutta alaa. Ja tällöin sitten se toimenpide pitää sitten olla siellä jo valmiina huhtikuun loppuun mennessä. Tai siis se teknisesti pitää olla siellä valmista. Ja sitten ojastokartta pitää toimittaa kuntaan syyskuun loppuun mennessä. Puutarhakasvien vaihtoehtoiset kasvinsuojelumenetelmät. Niissäkään ei mitään muutosta, mutta siitä ehkä voisi nostaa nyt tuonne, että pitää aina muistaa sit laatia, kun tätä toimenpidettä valitsee, niin tämä ennakkosuunnitelma. Eli siinä sitten kerrotaan, että mitä näistä toimenpiteistä toteuttaa ja millä lohkoilla ja miten sä seuraat sen toteutumista. Ja sitten jos sä joudut käyttämään sit kuitenkin kasvinsuojeluaineita, niin sitten siellä pitää näkyä sitten just se, että sä oot niinku mitkä ne sun seurantamenetelmät on. Siihen pitää sitten perustua se, että sä voit siirtyä sinne kasvinsuojeluaineiden käytön puolelle. Ja että jos sitten on mukana näitä valmisteita, hankittavia valmisteita tai torjuntelijöitä, niin ne pitää sitten hankkia vuosittain. Ja sitten jos sattuu tulemaan valvonta, niin sitten niitä kuitteja ja urakointityön kuitteja niin katsotaan siinä kohtaa. Ja viimeisenä lohkokohtaisena toimenpiteenä on lintupellot. Ja nehän on semmoisia alueita, mitkä on sitten näiden kurkien ja hanhien ja joutsenten suosiossa. Ja ne löytyy tuolta vipupalvelusta, mille voi hakea alalle näitä. Ja sinne on ehkä mahdollisesti nyt tulossa lisäaloja vielä mukaan. Ja näissä sitten pitää dokumentoida se lintujen
käynti siellä lohkolla ja se pitää sitten tietysti sillä vipumobiililla tehdä siinä kohtaa se dokumentointi. Ja tässä on sitten vähimmäisalana 10 hehtaaria ja korvausta sitten maksetaan sitten enintään 50% siitä alasta. Siinä oli ympäristökorvaus ja sitten on vielä yksi dia näistä tästä luonnonhaittakorvauksesta, joka on sinänsä helppo tukimuoto. Siihen ei ole nyt tullut sitten muutoksia aikaisempaan nähden. Ja, että se hallinta-aika on nyt tuo viimeinen tukihakupäivä, eli 18.6. Ja siinähän sitten pitää olla 5 hehtaaria sitä korvauskelpoista maatalousmaata, jotta voi hakea luonnonhaittakorvausta. Ja maksurajoitteena siellä on, että enintään 25% voi olla kesantoa plus luonnonhoitonurmea, ja tässä sitten ei kuitenkaan huomioida tuottamattoman alaa. Siinä sitten tämä tuki on 217 € per hehtaari, ja sitten se pienenee sitten, kun ylittää 150 hehtaaria se tila koko. Se on sitten 300 hehtaarin asti 90% ja sitten 300 hehtaarin ylittävältä osalta, niin sitten se on 80%. Tässä oli tämä ympäristökorvauksen ja luonnonhoitokorvauksen materiaali. Mennäänkö me sitten kysymyksen puolelle? Joo, eli tässä on nyt kysymys, että jos olet sitoutunut viime vuonna ympäristökorvaukseen, niin mikä sitten näistä seuraavista pitää nyt mahdollisesti olla tehtynä nyt sitten huhtikuun loppuun mennessä? Eli viljelysuunnitelma, yksi osio ilmasto- ja ympäristökoulutuksesta tai sitten ilmasto- ja ympäristösuunnitelma. Joo, hienosti tulee oikeita vastauksia, eli jos sä oot ottanut tosiaan viime vuonna tämän toimenpiteen, niin sit sun pitäisi se nyt huhtikuun loppuun mennessä suorittaa. Ja toi viljelysuunnitelma, sitä nyt ei enää ole tässä ympäristökorvauksessa ollenkaan mukana. Ja sitten toi ilmasto- ja ympäristösuunnitelma, niin siinä oli aikaa tehdä se sitten sinne 26 huhtikuun loppuun mennessä. Kiitos Marit, hyvin on kuulijat olleet hereillä tässäkin esityksessä, niin kuin kaikissa muissakin. Ja chattiinkin tulee jonkin verran kysymyksiä. Juurikin tähän ympäristökoulutukseen oli jo kysymys ja vastauskin. Osaan nyt vastataan varmaan tuonne chattikenttäänkin, ei käydä niitä välttämättä kaikkia enää lävitse. Löytyykö ympäristökoulutus ruotsinkielisenä? Ja täällä onkin sitten vastattu, Kai on vastannut, että löytyy. Ympäristökoulutusta ei pääse katsomaan, ellei ole valinnut. Onko näin, Maarit? Eli vipussa ilmeisesti sitä niin. Sitten ei pääsekään tekemään. Mä luulen, vai? Että ei se varmaan niin. Tule sinne sitten. Kun, että ei voi vaan omaksi huvikseen käydä sitä tekemässä. Sitten oli kysymys, onko tietoa, milloin tämä julkaistaan. Ruokavirasto julkaisee mallipohjan suunnitelmasta alkuvuonna 2024. Eli juurikin varmaan sit tarkoitetaan sitä 26 vuonna tehtävää vai? Joo, eikö se ruokavirasto sanottu, että se on tulossa, koska... Niin. Sitä pitäisi pystyä sitten toukokuussa sitäkin tekemään. Joo. Jos on aloittanut tilanpidon vasta nyt ja valitsee tuon ilmasto- ja ympäristökoulutuksen yhdeksi vapaaehtoiseksi toimenpiteeksi, niin koska se silloin suoritetaan myös nyt huhtikuun aikana,
kysymysmerkki, johon täällä on jo kyllä vastauskin, että Sari on vastannut, jos aloitat viljelyn 24, niin ei tarvitse vielä suorittaa, koskee tässä vaiheessa 23 aloittaneita. Sitten on tällainen ongelma, että jos kasvitautien seurantaa appi tuhoutuu tai kun puhelin tuhoutuu, niin miten toimitaan, jos on viime vuonna ottanut niitä kuvia? No sitten onkin hankalampaa, että pitäisikö sitten kääntyä sen sovelluksen tuottajan puoleen, että pystyykö sitä kautta sitten auttaa, että se on ollut käytössä. Eli ehkä tästä voidaan johdatella sitten sellainen, että kannattaa tallentaa niitä jonnekin muuallekin sieltä sitten puhelimesta. Mikä ero sijoittavalla ja muutavalla laitteella on dietilannan levityksessä? No tuleeko mieleen, että se multauslaite voi olla siinä perässä kiinteästi sitten? Ai onko se kiekko vai veitsi? Onko se kiekko vai veitsi ero? Niin, sekin. Joo, sitten täällä on käyty pohdintaa tämän apilan kelvollisuudesta. Joko apilan kelvollisuudesta pölyttäjähyönteiskasveissa, niin ekojärjestelmään tai ympäristökorvaukseen, mutta taitaa olla niin, että tässä ei nyt ole ihan valmista vastausta siihen vielä, että onko tähän tullut jotain muutosta tälle vuodelle viime vuodesta. Tätä varmaan tarkennellaan vielä. Maanparannus ja saneerauskasvit, millainen seos kaipaa? Voiko olla yhtä kasvia, voiko olla oma seos? Saneeraus ja maisema, nehän jos käyttää seosta, niin sitten siinä vaan voi olla niitä hyväksyttäviä kasveja siinä seoksessa. No. Onko julkaistu ajantasaista listaa kasvitautien seuranta-apeista? No Martin, oli hyvä ei lista tuossa jo. Joo, se oli 2-3 vuoden sitoumus ehdottaa, että ei ole vielä sitten tälle vuodelle. Eli olemassa. Nyt voin hakea toiselle lohkolle multaustukea ja toiselle kuivalainen vastaanottotukea. Eikö se ole ihan mahdollista? On ihan sallittu juttu. Voi olla erilaisia. Voi vastaanottaa sekä kuivalantaa että lietelantaa ja eri lohkoilla kuin ilmoittaa, niin asia on ok. Voiko ilmoittaa viime vuonna luonnonhoitopeloksi ilmoitettua alaa nyt suojavyöhykealaksi, kunhan sijaitsee siihen vuonna 24 soveltuvalle alueelle? Joo, jos siellä on sitten ihan vielä sillain nurmikasvustoa jäljellä, niin on ok. Sitten täällä tulee kommentti, että ei pääse katsomaan koulutusta. Tämä on ongelma neuvojille. Eli jos ei ole itse tuenhakija, mikä olisi valinnut tätä toimenpidettä, niin löytyykö meillä Maarit joku toinen kanava sen katsomiseen? Niin varmaan täytyy pistää Ruokavirastolla ainakin vinkkiä, että se olisi hyvä, että sitä. Mutta tietysti sitten, koska se on niin kuin siellä on niitä kysymyksiä, niin ehkä sitä sitten ei sitä kautta niin kuin julkaista sitten. Okei. No, tutkitaan tuota. Ja vielä otetaan tähän yksi kysymys. Kysymys niittovelvoitteista. Jos nurmista ei korjaa satoa, ne on niitettävä 15.9. mennessä. Koskeeko niittovelvoite apilan siementuotantoa, joka puitaisiin vasta 15.9.? Eikö tässä siementuotannossa ollut nyt sitten sillä tavalla poikkeusta, että se ei
se otetaan huomioon monitoroinnissa, jos se on ilmoitettu siemen apilana. No, sitä taidettiin kysyä tuolla Ruokaviraston tukihakukoulutuksesta, mutta ei ole vielä vastausta. No, tarkennetaan tätä vielä. Mutta nyt kello on 11.10 ja ei käydä enempää kysymyksiä, vaikka niitä täällä nyt on, jotta päästään seuraavaan aiheeseen. Eli seuraava aihe, ympäristökorvauksen ympäristösopimukset, ja sitten tulee meille kertomaan Torkkelin Mikko Elystä. Ole hyvä. Kiitos. Joo. Tosiaan Torkkeli Mikko Varsinais-Suomen ELY-keskuksesta ja kerron nyt sit näistä ympäristösopimuksista. Eli tässä näkyy nyt nämä tämän rahoituskauden ympäristösopimukset, mitä on haettavissa. Mä kerron näistä nyt tänään enemmän näistä kosteikoista ja maatalousluonnon monimuotoisuuden ja maisemanhoitosopimuksesta. Että nämä kaksi viimeisintä on semmoisia sopimuksia, että näitä alkuperäisrodusopimuksia meillä on, mutta että näitä alkuperäislajikkeen ylläpitosopimuksia meillä ei ole, niin sen takia en niistä kauheasti kerro. Ja toi APR, eli toi alkuperäisrotujen kasvattamista koskeva ympäristösopimus, niin sen haku meni jo viime viikolla. No, aloitetaan näistä kosteikoista, ihan tämmöinen pintaraapasu. Eli tässä ei oikeastaan ole kauheasti muutoksia, mutta että muistutetaan sitä, että millä kasvikoodilla sitä haetaan. Eli sitä haetaan nyt täällä ympäristösopimusalla kosteikkokasvikoodilla. Ja siellä se maankäyttölaji on muu alue. Pakolliset liitteet ei oikeastaan ole muuttunut. Että noi vuokrasopimukset on tarkentunut, eli se tulee olla sen koko sopimuskauden ajan voimassa. Ja se tulee olla hallinnassa sen alueen. Rakennepiirustus on nyt uusi. Siitä on tulos Ruokaviraston sivuille vähän tarkempaa ohjeistusta, mutta tällä hetkellä tiedetään se, että siinä tulee kuvata tosiaan sen alueen rakennetta, että missä sijaitsee niitä esimerkiksi patorakennelmia tai muita, että vähän nähdään sitä toimintaa, ja se saa olla vapaamuotoinen, eli sen voi tehdä myös itse, mutta tosiaan tämä tarkentuu vielä Ruokaviraston sivuille. Ja tosiaan kosteikkohoitosopimus, siitä maksetaan toi 500 € hehtaarilla. Sitten näitä vuosittaisia hoitotoimia voi olla muun muassa nämä lietteenpoistot tai sitten niiden patojen ja huomien hoitotoimenpiteet. Ja siellä voi olla myös tätä reuna-alueiden kasvillisuuden laidunnusta tai niittoa, ja sitten muistetaan se niittojätteen poiskorjuu. Ja tässä on se viimeistään 15.9. nyt kirjattu sinne asetukselle, eli silloin tulee laidunnus olla aloitettu, että sit se pystytään niinku todentamaan. Tuosta linkistä pääsee katsomaan, kun nämä kosteikot on, ne vaihtelee nämä hoitotoimet niiden alueiden mukaan, niin tuolta pääsee kurkkaamaan. Toimenpiteet tosiaan kirjataan niihin muistiinpanoihin ja pidetään ne ajan tasalla. No, sitten mennään tähän maatalousluonnon monimuotoisuuden ja maisemanhoitosopimukseen, eli lyhennettynä toi MOMA, voi olla myös MAMO, mutta et käytän tässä nyt semmoista lyhennettä, että ihmettele, mitä tarkoitetaan. Eli nyt tästä niin kuin yleistä oikeastaan nyt, niin viime vuosina, tai oikeastaan viime vuonna nyt on tullut tarkennuksena tämä, että se on tarkoitettu tähän maatalousluonnolle tyypillisten perinnebiotooppien luonnonlaitumien hoitoon. Eli siellä ei yksinomaan voida tukea tämmöistä niin kuin lajiston suojelua, että esimerkiksi nyt harmaaselkätikka, niin sitä ei voida tämän ympäristösopimusten kautta että siellä täytyy olla tämä laidunnus tai niitto, ja sitten että se täytyy olla tämmöinen niin kuin maatalousluonnolle tyypillinen perinnebiotooppi tai luonnonlaidun. Ja viime vuodesta muistetaan, että nyt tällä rahoituskaudella ei voi niitä pelkästään raivattavia kohteita hakea, ja nämä pakolliset liitteet on edelleen voimassa, eli tuo hoitosuunnitelma. Ja nyt sitten tässä alueen hallinnassa on tullut nyt esiin, että niissä on todella paljon puutteita, eli huomioikaa se, että vuokrasopimukset täytyy olla koko sen sopimuskauden mittaisia,
ja laidunnus- ja käyttösopimukset ei enää riitä, eli se tulee olla se hallinta siellä alalla. Ja tosiaan muistutetaan noista, että nuo vuokrasopimukset tulee toimittaa ajoissa, koska se viivästyttää meillä sitten käsittelyä, ja se kun käsittely viivästyy, niin silloin viivästyy myös maksatukset. No sitten mitä tähän hoitosopimukseen oikeastaan kuuluu, niin tämä koostuu tämmöisestä niin kuin vähän palapelistä, että siellä tulee olla tämä laidunnus tai niitto, ja sitten muistetaan myös se niittojätteen poiskorjuu, jos siellä on pelkästään niitto. Siellä voi olla aitojen kunnostusta, eli pidetään ne eläimet siellä laitumella, että ne ei pääse karkailemaan. Ja nyt sitten, mitä ollaan haluttu huomioida eniten, on tämä ylläpitoraivauksen tarve. Eli vaikka sitä ylläpitoraivausta ei ole hoitosuunnitelmassa edellytetty, niin se kuuluu tähän hoitosopimukseen. Eli jos se alue alkaa kasvamaan umpeen tai ne eläimet ei käytä sitä vaikka vesakkoa ravinnoksi, niin siellä on suoritettava sitä ylläpitoraivausta. Lisäksi voidaan tehdä täydennysniittoa, se ei vaadi sitä niittojätteen pois korjuuta, vieraslajien poistoa, ja tässäkin huomioitava toi, että kirjanpito on oltava ajan tasalla, eli hoitopäiväkirja tai lohkomuistiinpanot kuntoon. Oho, menikö mä nyt liikaa? En. No sitten, miten tämä nyt haetaan tänä vuonna, niin tämä haetaan sähköisesti siellä vipupalvelussa edelleen. Et nyt on kaksi tapaa, eli siellä on nämä uudet lisäalat, mitä voi hakea, niin ne liitetään siihen vanhaan sopimukseen. Eli jos on olemassa oleva sopimus, niin silloin ei voi tuota uutta sopimusta hakea, vaan ne aina liitetään sinne vanhaan sopimukseen. Sopimuskausi pysyy tällöin samana, eli siellä ei ole mitään tämmöistä päällekkäisyyttä, että kaikki menee sen vanhan sopimuskauden mukaan. Siellä ei ole hehtaarirajoitusta, eli se 5 aari on se pienin peruslohko, millä pystyy sen sopimuksen tekemään, mutta tässä ei ole niin kuin hehtaarirajoitusta sen enempää. Sitten nämä täytyy huomioida, että nämä tulee hakea omana peruslohkona, eli ei lähdetä suurentamaan niitä hyväksyttyjä lohkoja rajakorjaukselle, että siitä on tulos meillä semmoinen listaus sitten, että piirtäkää ne alusta lähtien jo omina peruslohkoina. Se tarkentuu vielä, että pystyykö niitä sitten yhdistelemään tulevaisuudessa, mutta siitä sitten enemmän vaikka ehkä ensi vuoden koulutuksessa tai jo tässä tämän vuoden puolella. Ja tosiaan uusia sopimuksia voi hakea, jos ei ole vanhaa sopimusta, ja siellä se sopimuksen teon vähimmäispinta-ala on toi 30 aaria, ja siinä on sitten sopimuskausi niin kuin tästä vuodesta 5 vuotta eteenpäin. Sitten muistutuksena nämä kasvikoodit. Näissä on ollut myös jonkun verran ongelmia. Eli nyt ei ole väliä, että kumman näistä kasvikoodeista ilmoittaa, että ympäristösopimuksen tuki määräytyy tuon arvoluokan mukaan. Eli tuossa oikealla ylhäällä näkyy nuo arvoluokat. Eli siellä on tämä valtakunnalliset ja maakunnalliset arvokas 610 euroa, ja sitten nämä muut sopimusalueet on 460. Ainoa ero tässä on oikeastaan se, että tuon pysyvän nurmen osalla maksetaan myös noita niin sanottuja peltotukia, ja että se kannattaa huomioida, että jos niistä jotain ongelmia tulee, niin siellä on myös sit nämä tuet, mitä siellä maksetaan. Ja muistetaan, että tosiaan tämä pysyvä nurmi, niin maankäyttölaji tulee olla tuo luonnonlaidun ja niitty, ja siellä saa olla tosiaan alle se 50 puuta hehtaarilla, ja ne puut ei voi olla puuryhminä. Ja tosiaan viime vuonna tuli tämä uusi että mitä puut ovat, niin ne on yli 4-metrisiä puita ja puumaisia pensai sekä kaikki katajat. Ja se alueen tulee olla nurmikasvivaltainen, eli se ei voi yksinomaan olla saraa tai ruovikkoa. Ja tässä hyvä apuväline on se merialueet karttataso, että katsoo vähän sen mukaan kanssa sitä, miltä se kasvillisuus näyttää ja miten se merialuetaso siellä kulkee. Mutta tosiaan se viime vuoteen verrattuna, eli se merialuetaso ei aina tarkoita sitä, että sitä ei voisi pysyväksi nurmeksi ilmoittaa. Eli siinä on jonkun verran haasteita. Ja sitten ympäristösopimusala, puustoinen tai muu ala, niin siihen tulee kaikki nämä oikeastaan muut, mitkä ei sitten kelpaa pysyväksi nurmeksi. Eli siellä on muun muassa nuo puustoiset perinnebiotoopit. Lohkojen arvoluokituksesta sen verta, eli arvoluokkaa voi korottaa tänä vuonna, eli jos on hakenut viime vuonna alempaa ja se onkin inventoitu vaikka viime vuonna ylemmäksi, niin sitä voi hakea sitä korotusta.
Silloin kirjataan noi arvoluokan korotuksen syy ja se lohko, mille sitä haetaan. Ja toinen tapa sitten jos ei ole sitä arvoluokkaa tarkastettu, niin sitä lausuntopyyntöä voi hakea. Tämä koskee oikeastaan niitä vanhentuneita inventointeja, eli ennen niitä 2016 tehty inventointeja, ja niistä tulee kohta lisää tietoa. Mutta nämä täytyy tosiaan molemmat olla tehtynä tuonne peltotukihaun päättymiseen mennessä, ja nämä tulee sitten liittää sinne hakemuksen liitteeksi. Ja näissä on oikeastaan hyvä huomioida tässä lausuntopyynnössä se, että laittaa sen lohkon tiedot ja sen kartan siitä, koska tämä inventointialue ei aina mukaile sitä peruslohkoa, niin tiedetään, mistä kohtaa sitä lausuntopyyntöä haetaan. No tässä on sitten nämä, niin mistä tietää sen, että mikä se perinnebiotooppi on. Eli käykää katsomassa niitä vipupalvelun karttatasoja. Siellä on tämä perinnebiotooppitaso, missä on 3 eri tasoa kuvioa. Ne näkyy tosi heikosti ja näitä selittejä ei ole vipupalvelussa ja niitä ei ole tulossa sinne. Mutta nämä pitäisi tulla tuonne ympäristösopimusten sopimusehtoihin tai sitten hakuoppaalle. Eli tässä näkyy tuommoinen hannuvaakuna, siellä on liila, musta ja harmaa. Liila on ylempi taso, musta on alempi ja harmaa on sitten se lausunto, eli ennen vuotta 2016 inventoidut alueet. Sitten siellä on hyvä katsoa nämä kiinteistörajat, kiinteistötunnukset, eli tarkastetaan, että sieltä kaikilta sieltä alalta on olemassa vuokrasopimukset ja tehdään tarvittavat muutokset, jos ei näin ole. Ja näitä kiinteistötietoja tosiaan saatu maanmittauslaitokselta. Siellä on pieni määrä, mitkä on maksuttomia hakuja vuodessa, mutta sitten osa on maksullista, eli kannattaa huomioida se. Sitten on tietty Natura- ja merialuetaso, mitä kannattaa katsoa. Kannattaa katsoa ehdottomasti muitakin tasoja, mutta nämä oli nyt ne, mitkä halusin nostaa. No sitten edelleen on mahdollisuus hakea näitä yksivuotisia kunnostustoimenpiteitä. Rahat ainakin nyt riittää vielä. Ja näitähän on tuo kunnostusraivaus, aitaaminen ja petoaitaus. Ja nämä on tullut olla siellä hoitosuunnitelmassa jo niin kuin, huomioituna, mutta jos nyt on sellainen tilanne, että niitä ei siellä ole, niin silloin ilmoittaa vapaamuotoisesti ELY-keskukseen tästä asiasta, että aikoo sinne esimerkiksi aidan rakentaa poiketen hoitosuunnitelmasta, ja liitetään se sitten se vapaamuotoinen ilmoitus sinne hoitosuunnitelmaan. Ja tosiaan nämä ei voi olla päällekkäisrahoitettuja, että esimerkki päällekkäisrahoituksesta on tuo petoaita, että jos on saanut materiaalit siitä vaikka riistakeskukselta, niin silloin tätä petoaitauskorvausta ei voida myöntää. No sitten vähän tarkemmin näistä, eli kunnostusraivaus. Niin tällä tarkoitetaan nyt sitä perusteellisempaa raivausta, eli ei, tätä ei kannata nyt sekoittaa siihen vuosittaiseen ylläpitoraivaukseen, ja tällä ei voida toteuttaa sitä vuosittaista ylläpitoraivausta. Eli tosiaan tämä tarkoittaa niin kuin sitä, että jos se alue on uusi ja se on kasvanut, tai siellä on vähän umpeen kasvua, niin silloin sitä on mahdollista peruskunnostaa. Mutta tätä voidaan hakea myös vanhoille sopimusalueille, mutta silloin täytyy muistaa, että se ei voida hakea sellaisille alueille, minkä raivaus johtuu edellisen kauden laiminlyönnistä. Ja tosiaan tämä tulee piirtää omana kasvulohkona siellä peltotukihaussa. Ja nyt uutena asiana on se, että tässä on tämä raivausaika muuttunut nyt niin, että se on tämä sopimusvuosi, eli 1.5.–30.4. Ja tämä tulee olla tosiaan valmis sinne sopimusvuoden loppuun mennessä ja todetaan maastokäynnillä tai vipumobiililla, kuten nämä kaikki yksivuotiset toimenpiteet. Aitaustoimenpide. Tästä minulle ei nyt ole valitettavasti kauheasti mitään tarkkaa kerrottavaa, mutta täsmennyksenä on se, että edelleen on se, että aita tulee rakentaa koko lohkon ympärille. Poikkeuksena on nämä vesistönpuoleiset rajat, mitä ei tarvitse aidata. Ja tässä on nyt sanottu tämä, että jos lohko aidataan kokonaan ympäri, niin se on tuo 1500 euroa hehtaari. Mutta se tarkoittaa sitä, että meillä on ohjeistettu nyt semmoinen, että sinne on mahdollisesti tulossa tämmöinen metriperusteisuus tai tällainen, että sinne ainakin
peltotukihaun yhteydessä on se rakennettavan aidan metrimäärä ilmoitettava, mutta tosiaan tästä tulee lisätietoa, että en pysty tässä valitettavasti nyt kertomaan sen enempää. Mutta edelleen on niin, että väliaidoille ei voida maksaa ja vain osalle aidasta ei voida maksaa, eli pääperiaate on se, että se lohko tulee aidata ympäri. Mutta palataan tähän vielä myöhemmin. Aidan tulee kestää koko sopimuskauden ajan, eli se tulee koostua tolpista ja vähintään kahdesta langasta, mutta aita ei voi olla siirrettävä, eli sen tulee olla kuitenkin kiinteä tai semmoinen, että sitä ei vuosittain tai vuoden sisällä pystytä siirtelemään. Ja toimenpiteet tulee olla valmis sitten vuoden loppuun mennessä. Petoaitaustoimenpiteestä ei muutoksia, 2400 euroa hehtaari. Oikeastaan tämä on täsmennetty vaan, että se tulee olla se riistakeskuksen mukainen aita, ja tuossa on linkki sinne pystytysohjeisiin. Ja tämä täytyy aidata kokonaan ympäri, ja myös ne vesistön puoleiset rajat, ojat ynnä muut, eli silloin tulee kaikin keinoin estää sen pedon pääsy sinne laitumelle. Voidaan hakea myös tarvittaessa kesken sopimuskauden, että siitä ilmoitetaan vapaamuotoisesti sit sähköpostilla samaan tyyliin kuin jos sitä toimenpidettä siellä ei olisi ilmoitettu sinne hoitosuunnitelmaan. Ja tämä myös tulee olla vuoden loppuun mennessä tehty. No muutosvaihe sitten. Nyt tulee huomioida siis se, että jos siellä on jotain muutettavaa, niin tämä on se viimeinen takaraja, milloin pystyy niitä tekemään niitä muutoksia, eli siellä pystyy vaihtamaan sitä kasvia, eli periaatteessa niin kuin perumaan tuen, eli sen hoidon tuki perutaan sillä tuen peruminen kasvikoodilla. Ja sitten siellä voi näitä yksivuotisia toimenpiteitä muuttaa, esimerkiksi just jos raivaus tehdäänkin pienemmällä alalla, niin sitä kasvulohkon rajaa voi muuttaa, lisätä toimenpideettä, mutta näistä aina kannattaa sit laittaa se ilmoitus ELY-keskukseen, koska ne on kuitenkin sellaisia asioita, mitä sit maastokatselmuksessa huomioidaan, niin että jos siellä nyt tämmöisiä tulee, niin ilmoittaa siitä. Ja sitten täytyy huomioida myös toi, että näitä sopimuslohkoja voi myös perua vapaamuotoisella voi perua tukihaun yhteydessä, mutta siitäkin on hyvä laittaa se vapaamuotoinen ilmoitus sit ELY-keskukseen. Ja katselmuksesta tai peltovalvonnasta, jos ilmoitetaan, niin sen jälkeen ne muutokset ei ole enää mahdollisia sitten vipussa. No maastokatselmukset jatkuu edelleen, eli tämä on nyt sitten se toinen vuosi, eli näitä on tehty vuodesta 2023 eteenpäin kaikille näille haetuille lohkoille, ja me pyritään aloittamaan mahdollisimman aikaisin nyt keväällä, eli heti kun lumet sulaa, niin pyritään pääsemään liikkeelle. Ja tässä tarkastetaan tosiaan kaikki ne alat ja myös nämä yksivuotiset toimenpiteet. Niissä on se maastotarkastelu tai sitten vipumobiili. Eli selvityspyyntöä voidaan lähettää myös, jos on jo viime vuonna katselmoitu ja nyt hakee yksivuotista toimenpidettä. Näistä tarkastetaan nämä lohkorajaukset ja tehdään tarvittavat muutokset. Ja nyt sitten tänä vuonna tulee uutena tosiaan se, että vuoden 2023 liikaa maksetut tuet peritään takaisin. Niihin ei tule seuraamusta, mutta että ne peritään takaisin, eli siellä on tuo ympäristösopimuksen korvaus ja sitten nämä muut mahdolliset peltotuet. Sitten mennään näihin maastokatselmuksen huomioihin, eli seuraavaksi tulee nyt vähän kuvia, mitä me ollaan havaittu tuolla maastossa. Eli tässä nyt ensimmäisenä nähdään tämmöisiä pysyviä nurmia, eli nämä on niin kuin hyviä pysyviä nurmia. Täällä jossain kohtaa voi olla vähän enemmän puustoa, mutta ne on tosi tapauskohtaisia, että miten niitä piirretään, että se on se yksi aari on se raja, mikä pitäisi niinku huomioida, mutta tässä nyt näkyy ainakin tämmöisiä oikein hyviä pysyviä nurmia. Seuraavaksi on nämä puustoisemmat perinnebiotoopit, eli tuossa oikealla ylhäällä näkyy vähän tuommoinen metsälaidun mainen, mutta et meillä ei kauheasti noita niinku metsälaitumia oikeastaan ole, että ne on tämmöisiä mosaikkimaisesti, siellä on hakamaita, metsälaitumia niittyy sekaisin. Ja kuten huomataan, niin lahopuut on siis ok, mutta ne tulee olla tämmöisiä yksittäisiä siellä täällä, että ne ei voi olla niinku kasassa, että jos on esimerkiksi tuulenkaatoja, niin se vähän tapauskohtaisesti, mutta lahopuut on siis ok.
No sitten tässä kuvassa vähän epäselvästi ehkä näkyy, mutta tässä on tämmöinen puustonen ala, missä on kuitenkin hyvä nurmikasvusto, mutta tässäkin huomataan, että varsinkin tuossa vasemmassa kuvassa, niin siellä on tota lehtipuuvesaa, että sitä raivaustarvetta siellä on. Niin tämmöiset hyväksytään kyllä sopimukseen, mutta me edellytetään sitä raivausta. Ja oikeastaan sitä niin kuin peltovalvonnassahan sit ruvetaan tarkastelemaan sitä hoidon toteutumista, eli se jää niin kuin tuenhakijan vastuulle sitten raivata niitä aloja. Ja jos tämmöiset alat on katselmuksessa, niin yleensä näistä tulee maininta sinne katselmukseen, että raivaus tulee suorittaa. No sitten tässä on tämmöinen kuva, missä ehkä alueen kunnostus on kesken, tai sitten nämä ylläpitoraivauksen raivausjätteet on jätetty sinne lohkolle. Niin muistetaan, että ne raivausjätteet tulee kerätä pois sieltä lohkolta. Ne saa polttaa siellä lohkolla, mutta silloin täytyy valita semmoinen paikka, mikä on semmoinen vähempi arvoinen sillä alueella, että ei ihan missään silleen, että kuitenkaan niin kuin maisema-arvot ei menetetä maisema-arvoisen polttamisen takia. Nämä hyväksytään sopimukseen, jos ne raivausjätteet korjataan sieltä pois. No, niin muuten näissä tilanteissa sitten ne hylätään sieltä sopimukselta tai jätetään sopimuksen ulkopuolelle. Ja tosiaan se toi viimeinen muistutus tuolla on oikeastaan siitä, että siellä alalla täytyy kuitenkin, tai noiden risujen alla tulee olla kuitenkin hyvä kasvusto, että jos ei siellä kasvustoa ole, niin silloin sitä ei oteta sopimukselle. No sitten on tämmöisiä alueita, missä on kunnostus ollut kesken, niin näitä ei suoraan voida hyväksyä sopimukseen, että nämä voidaan hakea lisäalana sit seuraavina vuosina, mutta sen alueen tulee olla täysin kunnostettu niin kuin valmiiksi, ja siellä täytyy olla sitä laidunnettavaa kasvustoa. Tässä on niin kuin tavallaan, tässä voi miettiä, että onko se hoito riittävää näissä, että pystytäänkö näitä alueita esimerkiksi hoitaa, ja saadaanko sitä alaa ylipäätään hoidettu sopimusehtojen mukaisesti. Eli kannattaa tehdä sitä punnintaa oikeastaan niin kuin itse siinä kohtaa. No sitten on näitä metsäisiä alueita. Eli metsälaitumellahan voi olla pieninä laikkuina tämmöisiä varvikkoisia alueita, mutta tässä nyt on niin kuin tarkoituksena näyttää, että jos koko sopimusala näyttää tältä, niin silloin niin kuin, ei näitä niin kuin voida hyväksyä sinne sopimukseen. Eli jos me nähdään, että se kenttäkerros on pelkästään varpuja tai pelkästään sammalta kanervaa, niin silloin se on semmoista tyypillistä talousmetsää. Tai sitten toinen on tämä, että jos ei ole mitään syötävää kasvillisuutta, niin silloin se alue ei hyödy siitä laidunnuksesta oikeastaan millään tavalla. Ja tässäkin kuvassa sit on kuitenkin aika tiheä toi puusto, eli ei siellä sitä valoakaan ole, ettei sinne sitä syötävää kasvustoa oikeastaan pysty edes kertymään. No sitten on näitä, missä pohjakerros on yksinomaan sammalta, ja tässäkin tapauksessa taas puusto on tosi tiheätä, niin ei se laidun oikeastaan niin kuin vaikuta siihen alueen kasvustoon millään tavalla, joten tämmöiset alat ei kelpaa sinne sopimukseen. No sitten on näitä reheviä alueita, eli jos on tosi saniaisvaltaista, mesiangervovaltaista alaa, tai sitten nämä ruovikot, niin ne tulee olla silleen, että ne täytyy niittää, jos niitä ei pysty karja laiduntamaan, ja yleensä näissä kohti onkin hyvä se niitto suorittaa, että saadaan se laidunnus tehokkaasti alkuun. Niin näitä ei oikeastaan, niin kuin, näissä kannattaa huomioida tuo laidunnuspaine, että onko se riittävä näissä kohdissa, pystyisikö sitä parantamaan, mutta tapauskohtaisesti nämäkin jää sinne sopimuksen ulkopuolelle, ellei sitä pysty niin kuin hoitamaan, mut yleensä näissäkin on se, että nämä pyritään hakemaan sit lisäalana uudestaan, että jos ne täältä näyttää niin kuin katselmusaikana. Ja viimeisenä oikeastaan on sitten nämä kalliot, eli kallio, mitä peittää jäkälä kasvusto. Sitten tuossa taustalla on tyypillinen kangasmetsä, niin nämä kalliot jää pois. Ja sitten nämä avokalliot on toinen, eli jos on ihan selkeätä avokallioa, niin ne jätetään sitten sinne sopimuksen ulkopuolelle. Sitten muutama sana näistä ei-tuotannollisista investoinneista. Mulla ei kauheasti näistä ole kerrottavaa, mutta
nyt edelleen on haussa tosiaan siellä Hyrrä-palvelun kautta. Ja tuossa näkyy noi, mitkä on tällä rahoituskaudella haettavissa. Tässä on hyvä huomioida se, että hakemuksen liitteeksi tarvitaan tosiaan nämä hyvät suunnitelmat. Eli rakennepiirustus tulee olla, sieltä täytyy olla vaitukset ja muut kunnossa. Sitten siellä on toimenpiteen toteutussuunnitelma, kustannuslaskelma ja rahoitussuunnitelma. Eli tämä on vähän semmoinen niin kuin tarkempi. Ja tästä lisätietoa saa soittamalla, että mä en osaa tästä sen enempää kauheasti kertoa. Kiitos. Ja tosiaan tässä näkyy meidän yhteystiedot vielä. Kiitos Mikko. Oliko tästä polskyselyä? Joo, ai niin, kysymys voi laittaa. Eli tässä on kysymys, eli mitä tarkoitetaan sillä ympäristösopimuksen ylläpitoraivauksella? Eli onko ylläpitoraivaus toimenpide, jossa alueen umpeen kasvua estetään raivaamalla kasvillisuutta? Vai onko se toimenpide, josta maksetaan erillistä raivauksen tukea? Vai onko se sitten tämmöinen, millä tarkoitetaan alueen puuston poistoa kokonaan? Ja hyvin näyttää vastauksia tulevan. Elikkä siellä on tosiaan toi ensimmäinen kohta on se oikea, eli sillä hillestetään sitä umpeen kasvua raivaamalla sitä kasvillisuutta. Eli niin kuin siellä diassa oli, niin tätä ei tule sekoittaa tuohon peruskunnostusraivaukseen. Eli siellä, se on erillinen tuki, tämä peruskunnostusraivaus ja ylläpitoraivaus on sitten ihan eri juttu. Ja toi viimeinen kohta on oikeastaan sen takia, että muistetaan, että jos katselmoja sanoo tästä ylläpitoraivauksesta tai raivauksesta muutenkin, niin siinä ei yleensä kyllä tarkoiteta mitenkään sitä alueen puuston poistoa kokonaan, vaan päinvastoin just, että saadaan sitä avoimemmaksi, että ei oteta motoa paikalle heti, kun sanotaan raivauksista, niin se oli sen takia tuolla muistutuksena. Hyvä. Ihan hirveästi ei ole nyt ympäristösopimuksiin kysymyksiä, mutta täällä on nyt viimeisenä, että kun katselmukset tehdään jopa lumihangessa, niin kuinka voi tietää, millainen maasto on laidunnuksen jälkeen? Miten vaikka varhain keväällä voidaan päättää, että kesän laidunnus ei pysty alueen hoitoon? No, tämä on oikeastaan sellainen asia, mitä meillä on nyt tullut vastaan, että me tehtiin viime vuonnakin aika viimeisiä maastoja sillä, että lunta satoi ja oli pieni lumipeitekin maassa, mutta et pääasia siinä on se, että kun me nähdään kuitenkin puuston rakenteesta se, että minkä mallista se on ja vähän kuitenkin sit nähdään sitä alueen kokonaiskuvaa, että miten se, millainen se on, että jos se on tosi varpunen, koska kuitenkin kyllä sitä lunta kuitenkin siitä aina silleen pois potkitaan, mut se, että kyllä sen näkee siitä aika lailla, että millainen se alueen yleiskuvaus on. Mutta ymmärrän tuonne, että se on haaste meille, koska meillä on aika paljon näitä, että me ollaan nyt puolesvälis näiden sopimusten maastoissa, niin me joudutaan joitain maastoja kyllä tekemään valitettavasti näin niin kuin, tosi aikaisessa vaiheessa. Mutta oikeastaan niin kuin tuohon laidunnuksen toteutukseen, niin siihenhän me ei niin kuin periaatteessa pystytä ottamaan kantaa edes alkukesän maastoissa, että silloin katsotaan vaan, että se on soveltuva. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin sit peltovalvonta mahdollisesti sitten katsoo sitä hoidon toteutusta, että siellä se laidunnus on toteutettu. Joo, juurikin näin. Sitten oli tällainen, että nämä ehdot ovat olleet voimassa jo 2023, eikä vieläkään ole saatu karttatasojen tulkintaohjeita mihinkään julkisesti. Siihen on kuitenkin Andri sitten antanut linkin, että ainakin vuoden 2023 vipuohjeessa on selitetty Hannunvaakunat, ja täällä on linkkikin siihen sitten. Mutta
tässä nyt ainakin tämä Hannu Vaakun asia oli varmaan yksi näistä konkreettisimpia tähän sopimuksiin liittyvään, mutta siellähän on paljon muitakin tasoja, niin kuin Mikko tuossa näytti. Joo, ja tuota viestiä on viety, että sitä saataisiin selkeämmäksi, mutta ainakaan tällä vuodella myös nämä niin kuin Hannun vaakunnan tasot ei tule muuttumaan, mutta ehkä tulevaisuudessa. No sit saatiin lisää tänne kysymystä, vai onko kommenttia. Onko siihen raskaaseen byrokratiaan liittyen kohteen sijainnista yhteisen vesialueen vesijättömaalla? Pari vuotta sitten tehty kosteikko sijaitsee yhteisalueen vesijättömaalle ja vesialueen omistajina on kymmeniä kesämökkiläisiä ja kuolinpesiä. Eli asian käsittely on käytännössä mahdotonta vesialueen omistajien kanssa. Joo, eli tosiaan siihen ei niinku sen suurempaa tarkennusta nyt ole tullut, muuta kuin mitä nyt viime vuonna tosiaan tämä meillekin tuli eteen tämä asia, niin nämä yhteiset vesialueet, eli jos ne on semmoisia järjestäytymättömiä, niin niistä on sitten niinku, niiden täytyy periaatteessa pitää kokous, jossa ne luo pöytäkirjan, missä yhtenä kohtana käsitellään tämän alueen vuokrausta, ja silloin tosiaan heidän tulee toimittaa se kirjallinen vuokrasopimus sitten tälle vuokralaiselle, ja vuokralainen toimittaa sen sopimuksen meille, että hän ei nyt ainakaan niin kuin, ei ole tulos helpotuksia nyt ainakaan näillä näkymin, eli jokaisesta alasta tulee olla se vuokrasopimus, ja se koskee myös näitä vesijättömaita. Eli sitten tavallaan, jos se on vaikea saada se vuokrasopimus, niin sitten joutuu jättämään alueen pois. Kyllä se näin valitettavasti on, eli niitä ei pysty juuri mitenkään, että se ohjeistus on meillä tämä, eli se vuokrasopimus tarvitaan kirjallisena, ja se tulee olla niin kuin tämmöisen kokouksen jälkeen tehty. Sitten vielä yksi kysymys. Kun lupaatte, että tuettu alue voi katselmuksen myötä myös kasvaa, niin käyttekö koko laidun alueen läpi, vaikka se ei ole kuulunut ennen tuettuun alaan? Esimerkiksi 55 hehtaarin alasta tuettu 15 hehtaaria. Eli tässä pitäisikö ilmeisesti katselmuksessa ennakoida, että tässä tulee laajennus? Sitäkö tässä haetaan takaa? Niin, mä en oikein saa kiinni, mutta tosiaan niin kuin se, että jos sitä lähtee sitä alaa laajentaa nyt tänä vuonna, niin se tehdään siis tosiaan sen peruslohkon kautta, eli ei rajakorjauksia, niin silloin me tullaan uudestaan se toteamaan, eli me valitettavasti joudutaan siellä sitten käymään uudelleen myös katsomassa. En tiedä, tarkoitettiinko tässä nyt ihan sitä, mutta. Mutta näin kuitenkin toimitaan, joo. Joo, uusinta katselmus sitten siinä kohtaa, kun tulee uusi ala. Kyllä. Joo. No niin, nyt ei ole tähän sopimuspuoleen. Vielä olisi hiukan minuuttia aikaa heittää tähän lisäkysymyksiä. Ei taida olla. Lounasaika siis lähestyy ja ohjelman mukaan 11.45 ja lounasaika sitten päättyy 12.30, mitä tuossa seuraavalle diallekin tuli näkyviin. Me pidetään ohjelman mukainen lounastauko ja jatketaan sitten 12.30. Tervetuloa silloin jatkamaan.